on Vapauden kadulla sijaitseva monitoimitila. Yksityistilaisuuksiin. Tiedustele meiltä lisää. Hei kaikki! Hei kaikki! Tero hei. Täällä ja Sile. Siis mun piti aloittaa tää. Hei kaikki ja tervetuloa kuuntelemaan. Tää menee edelleenkin Jean Sile News nimellä tää ohjelma, ja missä on ainoastaan hienoja vieraita joka kerta. Tällä kertaa mulla on vieraana Teija Tiilikainen. Teija Sundell. Eikö ne on kaksi Sundell? Toi olisi paljon kerrottavaa tuosta asiasta. Ruvetaanko me heti puhumaan, miten me... Mitä sulle kuuluu? Ihana, kun pääsit käymään. Ihan kivaa. Lahtihan on yhtä mukava paikka aina olla ja elellä ja pyöriä ja hyöriä. Kivahan tää on. Hyvä nähdä suakin. Ai siis sen takia, kun sä asut Helsingissä? No Helsingissä mä asun ihan sen takia, kun siellä on vähän niin kuin enemmän sellaisia niin kuin marginaalivaihtoehtoja, mihin tulee niin kuin ihmisiäkin paikalle. Ja sitten on niitä muitakin paikkoja, mihin tulee niin kuin muitakin kaupunkeja, siis mihin ihmisiä tulee marginaalimusiikissa paikoille. Mutta... Jamaika. No vaikka Jamaika ja joku tommoinen joku Lontoa tai jotain tällaisia, Tukholmat. Mutta Lahdessa on sellainen erikoinen piirre. Se oli vitsi, jos et... mä tiedän, että se oli vitsi. No niin, anteeksi, mä keskustelin tästä asiasta just Hannu Kilki ja sitten Järvelinin Riston kanssa just maanantaina tästä niinku Helsingistä ja Lahdesta. Siis sille yllättäen oltiin viettää kesää tuolla noin vesistölläni, niin Vanajavedessä. Niin. Sitten se kysyi multa, niinku, että se Risto... Koska se on ollut Hämeenlinnasta ja sitten mä oon ollut täällä Lahdessa vähän pitempään niin, ja muun muassa ja sitten toi niin kuin Helsinki-kuvio, että niin Helsingissä on sellainen homma, että se on iso ja siellä on mielenkiintoisia asioita, mutta se on silleen niin kuin rajattu tiettyihin niin kuin sääntöihin. Sitten taas Lahti on sellainen pieni paikka, missä voi harrastaa sellaista pientä kaaosta, silleen niin kuin, ettei niin kuin saman tien niin kuin ihmiset pääse heti puuttua sun niin kuin mitä sä haluat tehdä tai mitä sä toivot, että sä voisit tehdä sun tyyppien kanssa. Tosi yllättävää kuulla tää viimeinen lause sun suusta. Niin, mä tiedän sen, mutta... Palataan mutta, sun nuoruuteen. Niin, mutta tää just perustuukin siihen mun nuoruuteen, että kun me saatiin... Siis kun mä oon katsellut tuon Helsingissä parikymmentä vuotta, mitä jengit siellä tekee, niin eikä tää mitään dissausta Helsingistä, mutta se on vaan niin erilainen, kun siellä on kaikki Sibelius-lukiot ja... Sibelius-akatemiat ja pop-jats-konservatoriot, tai siellä puhutaan niin kuin musiikin saralla. Meillä on Sibelius-talo. Niin, mutta se on tullut vasta paljon myöhemmin kuin ne akatemiat sinne. Se on tullut niin kuin matkassa mukaan, niin sanotusti. Ja se on ollut varmaan ihan hyvä joku gründausbisnes laittaa tuonne se Sibelius-talo. Sehän on ihan hirvitys paska. En mä tiedä. En ole käynyt sisällä, mutta kauhean ruma se. En mä tiedä, mun mielestä siinä on omi mielenkiintoisia puolia ja puurakenteet ja lasia tälleen, niin siinä on vähän sellaista tiettyä designia ja
se on jotenkin... Se on niin, vähän niinku, se on se vähän niinku taikurin lootan näköinen mesta, mistä tulee niinku temppu ulos. Se on vähän sen näköinen mulle. Tai siis miten mä sen niinku näen. Mutta kumminkin palataan siihen, niin jotenkin... Esimerkiksi kun, jos ajatellaan nyt vaikka tälleen niinku tätä rave-kulttuuria, mitä me ollaan silloin, kun alettu täyttää 18 vuotta niinku tutkimaan ja huomaamaan, että on tällainenkin musiikkityyli. Niin sitten on vaan niinku huomannut, että täällä on kaiken maailman Lampisen Mikat ja kumppanit vuokrannut jotain halleja, salajärkkänyt jotain bileitä ja kaiken maailman muut tyypit on tehnyt sellaisia. Niin ei Helsingissä ole mitään sellaista edes tietoa niinku, silloin, kun ne on ollut täällä jo. Niin täällä on ollut sitä kaaosta enemmän niinku toimittaa sitä asiaa ja eikä ollut ja enemmän sitä tilaa. Helsinki on vaan niin ahdas silleen tavallaan ja siis silleen... Siellä itse asiassa, jos ajattelee sitten, että mitä sieltä niin kuin on sitten tullut niin kuin niitä itse helsinkiläisiä bändejä ja muusikoita, niin kyllä sieltä niin kuin paljon tulee. En mä tarkoita, että sieltä ei tulisi mitään, mutta sieltä tulee paljon, mutta sitten tavallaan niin kuin ne... Suhteellisesti vähemmän kuin muualta. Niin. Siis vaikka olisiko toi oikeasti sanottu? Kenties on suhteessa... Mä en ole mikään sellainen niin kuin barometrien niin kuin sellainen suurtarkkailija jostain. Joo. Spotifysta tai mistä tahansa, mutta... Mutta jotenkin tässä kaupungissa on ollut aina se hyvä puoli, että jokainen on aika hyvin pystynyt olemaan oman itsensä näköinen ja oloinen ja tehdä niitä asioita niin kuin tässä päivässä. Mm. Että sinne kun kaupungissa ero on, olen asunut myös Turussa ja Kuopiossa. Kuopio oli hirveän paljon samanlainen kaupunki kuin Lahti, että siellä oli tavallaan K-klubi, Henri-pupi, mitkä oli tavallaan se torvitirra. Mm. Ja sitten Ale-pupi oli tavallaan se, mikä on Aleksanterin kadun yläkerrassa, mikä on sellainen vanha sinuhe sieltä yläkerrasta. Mä en enää vihreä sinuhe, tai mä en muista ikinä sen paikan nimeä. Mä en ehkä yhden kerran käynyt siellä. Mä ajattelin, että sen nimi on Ale-pupi sen takia, että siellä olisi halvempaa kaljaa. No varmaankin, mutta se oli niin kuin Kuopio. Et Kuopio ja Lahti oli hirveän paljon samanlaisia, että siellä oli niin kuin muotoiluakatemia. Sitten taas niin kuin Lahdessa oli, niin kuin, tai on edelleenkin kenties vielä muotoinstituutio olemassa. Jossakin oli, muodossa. Niin jossakin muodossa, että en mä tiedä mitä ladoja ne siellä piirtelee. Mm. Mutta että kyllä se niin kuin, tavallaan niin kuin, on huomannut siellä Helsingissä ollessa sen, että no, kaupungit pitkään Helsingin ympäristössä, niin sieltä tulee kaikki se musiikki. Itse asiassa ne, mitkä siellä niin kuin, tyypit on, ne, mitkä tekee sitä musiikkia. Enkä mä tarkemmin tekee dissaten tekisi huonoa musiikkia. Mutta jotenkin sieltä aina tulee ne mustat hevoset jostain niinku sivusta yhtäkkiä, mitkä lyö niinku kaikki ällikällä. Mm. Eikä se ole mitään, niinku, tai mitään niinku foliohattuilua tai mitään semmoista. Se on vaan, mä oon vaan itse ollut alalla niin kauan, enkä ajatellut sitä silleen niinku business-pohjaisesti ikinä. Millä alalla se on? Musiikin kuuntelualalla. Niin, ja siinä sivusta voi soittaa. Sä tiedät itsekin, että ihan yhtä samanlainen musafriikki sä oot niin kuin minäkin, että... Me ollaan niin kuin oltu 80-luvun alusta asti jo niin kuin Harjukadun nuorisotalolla aloitettu. Sulla oli levarit ja mulla oli Ludarin rumpusetti. Siellä saisi sun pikkuveljes kanssa. Siis, nyt on pakko sanoa, että mä en vieläkään muista soittaneeni siellä, mutta jos sä muistat. Mä muistan vielä. Mä muistan sen, kun sä vedit keikan jälkeen kapuloilla tälleen virvelin paskaksi. Niin, kaamuhaakin. Ja mutta mä en voinut tehdä sitä samaa kuulokkeilla levysoittimelle. No ei tietenkään. Ja jos mä olisin heittänyt sen levysoittimen pihalle, niin se sun rumpukalvo maksaa paljon vähemmän kuin Technicsin 1200. Niin tietenkin, teknari erikseen, mutta... Paitsi että siihen meni rikki ja niin, tolleen heittänyt. Ei, kun se meni siellä Harjukadun nuokkuun, se homma meni silleen, että kun meillä olisi joku Melu 84-85 sellainen, että toi Jokelaisen Jupe ja Talvehieman Panu ja sitten... siihen aikaan se oli Stenroosin Mikko, nykyään se on Mikael Neinberg-niminen, eli Mini, niin sanotaan. Niin, sehän meni silleen, että siellä yläkerrassahan oli niin kuin tyypit soitti jotain niin kuin hurrikaanet-rockia niin kuin siinä diskossa, niin tehän kävitte soittaa niin kuin sun pikkuproidin kanssa siellä alhaalla. Siellä oli sellainen keittiö, missä tehtiin jotain, tiedät, aina keskiviikkoisia sunnuntaisia jotain leivoksia tai tämmöisiä sokerikakkuja ja tällaisia näin. Ja sitten siinä oli sellainen iso... Missä? Harjukadun nuorisotalolla. No kyllähän tämä teoriassa voi pitää paikkaa. Ei, kyllä se oli. Mä muistan vielä, koska te piditte niinku ensimmäisen sen niinku oikean diskon. Mm? Siellä alhaalla vielä.
siinä meni rappuissa tällaiset kierreportaat, mitkä kiersi sinne alas. Siinä oli se bändikämppä, missä meillä oli tavallaan niin kuin ne rummut ja pelit ja sekä vehkeet. Sitten siellä on sellainen iso sellainen, tavallaan niin kuin, sellainen niin pikku sali, missä on varmaan jotkut lapsukaiset tai jotkut muut vetäneet jotain aamupaloja niin kuin tällaisen näin. Mutta teillä oli niin kuin levaririvisto siellä ja te olitte teidän pikkujätkän kaavia, niin kuin, siis toi mikä, Teemun kanssa. Niin. Niin, te olitte Teemun kanssa vielä siellä. Mä muistan tämän niin päivän selvästi, kun vaan pystyy olemaan. Mun täytyy silti kysyä, koska mulla on niinku blackoutti nyt. Joo, mut ei mullakaan kovin paljon muistaa. Mulla itse asiassa niistä Harjukadun nuorisotaloajoista, mulla on vain yksi valokuva. Ajattele, että siellä oltiin niinku, tavallaan siihen jonkin 14-15-vuotiaaseen astihan me siellä niinku pyörittiin. Ja sitten CG-sokkarin kulmat ja mitä Abellat ja mitä nämä oli nämä ja kirkkopuistot ja torit ja Karossin kulmat. Ja luontotiedotus tähän väliin, niin Abellaa käveli kerran hirvi sisään. Näin on. Se on ihan tässä Lahden keskustassa. Jatka. Ei kun jatka sä väliin. Mutta onko sulla itsellä mitään muistoa siitä niinku, 82-85 niinku Lahdesta? Mä olin sen kipä. Okei, hei, nyt tuleekin kyllä sellainen juttu, että mä en... Tästä meidän piti tehdä oma ohjelma, mutta silloin mulla oli sellainen mulle kävi muutaman vuoden silleen tosi huonosti. Okei. Siis mä en muista, se kesti muutamia vuosia, niin jos me se pätkä voidaankin jättää. Joo, jätetään väliin. Mut siis mulla on kaksi iso siskoa, että kyllä mä diskoa pääsin kuuntelemaan. Niin just, sitä mä niinku tarkoitan, että sen aikainen niinku Lahtihan perustui niinku sellaiseen niinku torikäyttäytymiseen, että kaikki oli niinku torilla. Siellä oli saatanasti porukka. Joo, se oli ihan täys. Ja sitten silleen kesät oli sellaisia, että tämä paikkahan oli lähinnä täysin autio. 3 kuukautta, niin kun, että kaikki lähti heti, jengit, meillä oli kesämökit, lähti perheet heti pois keskustasta. Ja meitä jäi muutaman pyörimään. Niin, sitten meitä jäi muutaman tänne pyörimään, mutta oli silleen, niin kuin, silleen kiva paikka viettää, kun joka paikassa oli jotain ihme pieniä suihkulähteitä. Vapauden kadulla oli se eläinliikkeen sisäpihalla oli se suihkulähde, sitten oli siinä Mekanaulassa oli suihkulähde, sitten Torialtaassa oli suihkulähde. Tuntui olevan niin kuin patsaita ja suihkulähteitä niin kuin joka paikassa ja niin kuin sellaista. Mutta eihän sellaisia, niin kuin just tänään nauraskelin sitä, kun lähdin meneen, niin tulin tänne, että onpas vähän kylmä ilma, niin kun 18 astetta, niin se oli sun kakarana, kun oli, niin se oli ihan normaali kesän lämpötila. Jos joku 20 oli, niin sillä jengi oli, että hei, nyt on lämmin, nyt lähdetään uimaan. 3 lonkeroa naamaa ja nukkumaan ulos. Ja se oli vielä sellaista aikaa, että pystyi maauimalla sen aina yli kiipeämään yölläkin sinne uimaan vielä. Mä kuulin, että sanoit, että pystyy naida. Ei sen ikäisenä vielä sellaisia asioita tehty. Mä en tiedä, minkä ikäisenä sanoit. Joo, ei siitä sen enempää. sieltä lapsuudesta vielä. Mä muistan, missä sä asuit tuossa jonkin aikaa. Mut muistat, kun käytiin... Se oli jo Sokos. Eli joo, oli jo Sokos. Oli jo Sokos. Niin siellä yläkerrassa oli ne videopelit. Joo, ja sitten flipperi, mitä saa pelaa ilmaiseksi. Sitten jukeboksi, mihin saa laittaa biisejä, mitkä soi ilmaiseksi. Ja sitten semmonen videopeli, kun toi, mä en muista, mikä se on se, missä se levy menee siellä alhaalle. Missä se oli? Mikä paikka? Space Invader. Arcade, että joku semmoinen. Se pallo menee ylös alas ja sitten sun pitää siellä levyä liikuttaa alhaalla. Niin, ei mikään bongi, kun ei tämä ole mikään huumekauppa, vaan tämä on radio-ohjelma. Mun mielestä se oli se joku ihme, joku Space, joku... Space Invader, se oli niin, se, mistä tuli porukkaan sieltä. Niin just, se oli se, mikä siellä oli, mitä saa pelata. Saanko mä kertoa nippelitietoa? Siitä tehdään nyt elokuva. Eikä. Joo. Sitähän on tullut periaatteessa, niistä on tullut jo yksi elokuva semmoinen. Joo, mutta siis sellainen on nyt uusi tulossa. Okay. Mä en voi vaan kuvitella, miten Space Invaderista voi tehdä elokuvan, koska sä kuolet kuitenkin muutaman minuutin sisällä siinä pelissä. Niin. Niin ja rahat loppuu. Niin se on lyhyt elokuva, niin. Todellakin. Tai sitten hidastaa ihan vitusti. Tällaiset, niin kuin nykyään suositaan tällaista slow motion lifea muutenkin, niin, että älä hättäile koko ajan, vaan ota easy. Niin.
Sitten ne kuvaakin vanhaa Space Invadersia peliä hetken aikaa ja hidastaa sitä vaan ja lopputulos on silti. Se ei jenkeistä tule olemaan mikään menestys, kun siinä ei ole onnellista loppua. Siinä ei kerta kaikkiaan ole. Jenkit ja onnellinen loppu, okei. Okay. Backman on vielä pahempi, mua ahistaa ihan saatanasti. Mulla oli Atari. Mä ostin 400 markalla, en muista, vittu, varmaan olen joskus 6-vuotiaana. Ja. Niin tota mun kaverilta. Ja sitten tota kävikin silleen, että mä en voi mun äitistä puhua, mutta niinku eräs henkilö kuitenkin, kun mä tulin koulusta kotiin, niin pelas Backmania. Tai siis mä menin yhteen kämppään. Joo. Niin siellä oli semmonen äidin näköinen tyyppi kuitenkin, sarkkeen äiti kyllä. Äidin näköinen tyyppi, sanomassa, että ei nyt osaa pelaa nää Batmania. Mitä mä sanon, niin. Niin tota, semmonen, ja se pelasi Backmania silleen, että kun, kato, kun siinä on joystick. Joo. Niin äiti ei oikein ymmärtänyt, että se soikkia liikuttamatta vasemmalla, niin se Backman menee vasemmalle. Mutta kun äiti luuli, että sen pitää mennä niin kuin tota... Itekin. Ite seinästä seinään. Sitten mä aina sanoin silleen, että älä nyt riahu. Mutta ehkä se on sen takia vielä hengissä, kun se sai kuitenkin hyvää jumppaa. Liikuntaa, todellakin. Arkijumppaa. Oletko käynyt paljon mitä liikuntahommia tekee viime aikoina muuta kuin Virossa kävelemässä? Mulla tuli tää iskias, niin nyt on ollut... Okei, juilii vähän selästä. Niin, siis vaivoliikunta olen harrastanut runsaasti. No hyvä, taivot toimii. No siitäkin niin tuottajana on. No ei, mitä dissaa tietenkin. Vähän tuottajana on. Entä siitä? Kyllä mä aloitin tossa jossain vaiheessa tota, keväällä, niin tota, mun on pakko aina aloittaa uimalla. Okei. Jotta mä pystyn liikkua jotenkin. Ja nyt tulee kaupallinen mainostiedote vuodelta 80 jotain. Niin tuolla oli täällä Lahden urheilukeskuksella sellainen disko kuin Casablanca. Ja sitten sinne oli 16 ikäraja. Joo, niin ja oli. Sitten Roxy-disko oli 15. Niin oli. Mä olin ehkä 14 vielä taas vaihteeksi. Mä oon hyppimäs isompia kenkiä. Niin tota, Tero Sundell oli siinä tota, lipunmyynnissä Narikan yhdistelmässä. Niin se oli Heinosen Joni palkkas mut sinne duuniin. Joo, älä nyt siitä höpötä. En todellakaan. No ei nyt, Joni on mahtavaa jäi. Niin, tota, niin spakaati asennossa. Vai niin meidän pitää hoitaa tää väkivaltahomma, eli vielä tarkemmin myöhemmin. Ai niin, mikä tota, väkivalta on? Väkivalta-ongelma. Ei mulla ole mitään ongelmaa senkaan. Ai väkivalta, mulla on. Ai ihan totta. Joo, en mä tykkää väkivallasta yhtään. Mä en. Just mä sanoin, että mä en tykkää. Niin tota, Tero Sundell oli spakaati asennossa ja sitten se piti jotain hirvittävän pitkää julistusta siitä, kuinka kova jätkä se on. Eikö se oli vedonlyönti käynnissä? Sit sä sanoit, älä höpötä. Mulla on juttu kesken. Okei. Sä oot vieras, mä oon... Okei, se... se toinen tyyppi. No. Niin. Niin sanoit vaan, että mikä piti täysin paikkansa. Että kyllä mäkin voin, että tota... Sit meni joku lihapää ohi. Niin sä sanoit vaan tota... Et muistaakseni mulle, kun et sä siihen aikaan puhunut mulle koskaan, kun sun piti vaan esittää kovaa jätkää. Se sokkarin pelihuone pitää vielä uudestaan. Niin, mutta me ollaan oltu jotain lapsia silloin, jotain 4-15 vuotta. Niin se sanoi, että kyllä mäkin pystyn, jos mä vedän 6 kananmunaa päivässä ja rupean rautaa pumppaamaan, niin kyllä mä pystyn tohon tulla, mutta mä en halua. Niin ei se välttämättä mikään maailman paras asia. Sen takia me ollaan, tai me nyt enää luikkuu, me ollaan tällaisia keski-ikäisiä, mutta niin kuin... Niin. Mutta se oli silloin, kun oli lapsena, silloin jakso riehua ja heilua. Mutta se kuului vähän se, niin kuin, en mä tiedä. Että oli, en mä mistään, niin kuin, tai siis tuosta tuollaista niin torikäyttäytymistä, kun ollaan lapsia, jotain 12-15-vuotiaita, eikä oikein kukaan tiedä, mitä kukin haluaa tehdä ja tälleen näin, niin tietenkin sieltä tulee ristiriitoja ja sumut vastaavaa, ja ihmiset joutuu erilaisiin tilanteisiin, mutta mulla oli kuitenkin se soittaminen, se juttu, että sai purkaa.
Niin, että tavallaan mulle se oli helpompi se soittaminen kuin se, että olisi ollut tuo jotenkin työpenkkään juoksemassa jostain purrataa niin kuin aamustiltaa ja hakkaamassa jotain nyrkkeilysäkkiä ja painimassa ja tollaista noin. Että se lähti aika nopeasti se sellainen niin kuin Lahti, niin kuin Suomi-urheilu. Tai se johtui varmaan mun kohdan siitä, kun mulla oli Esa Klinga, mikä oli siinä vaiheessa hiihtomaajoukkueen päävalmentaja, eli meidän yhteiskoulussa, meidän liikunnan opettaja. Niin, tämä en tiennyt, että se olisi lohtolainen. Joo, mutta, joo. Se oli aika sellainen, ei mikään sellainen, niin kuin, mitä sanoisin, että onhan urheilu tosi kiva asia, varmaan niin kuin, tosi lahtelainen juttu, mutta ei se ainakaan niin kuin mun bonuksia saanut, niin kuin, jos ajattelee, että mulla on niinku vaakakuppi, että tossa on niinku musiikki ja tossa on niinku urheilu, niin kyllä se vaan niinku se musiikin vaakakuppi alkoi vaan niinku nousee koko aikaa mitä niinku teinimmäksi, tai siis silleen niinku tajus niinku, että siitähän voi tulla ammatti ja se voi olla kivaa ja sun muut vastaavaa ja ne ihmiset on vähän vanhempia ja kaikki ei ole koko aikansa se ihme niinku, tai siis muutenkin siis se Lahden torihan oli ihan järkyttävä. Eihän sitten ihmiset on jälkeenpäin niinku edes keskustellut koko asiasta. Jotkut ihme piratesjengiläiset, mitkä oli jotain 18 täysikäisiä ihmisiä, millä oli Amerikan rautoi, hakkas jotain niinku 12-14-vuotiaita lapsia siellä. Niin miksi tolle, niinku, mitä ne tyypit, niinku, siis jos ajattelee niinku jälkeenpäin, niin että kato tuottajaa, ei kun mua. Niin, mutta silleen, eikö tästä ollaan yleensäkin keskusteltu kaikkien muidenkin tyyppien kanssa, että se on ollut hirveän ongelmallinen se, jos puhutaan niin kuin Lahdesta ja väkivallasta, niin kyllä mulla oli se juttu, niin kuin, että kyllä mä halusin pitää niin kuin huolen omista asioista, että kukaan ei niin kuin tule tekemään mitään pahaa mulle. Ja sitten niin kuin niiden asioiden yhteydessä tuli sellainen, että sitähän voi harjoitella, voi käydä vähän nyrkkeilemässä ja painissa ja joku mähönen jossain, tiedätkö, jotain Lahden ahkera, jotain painitreenejä sen kanssa ja mitä kaikkea Pelkosen Jupa, mitä kaikkea niitä valmentajia siellä oli. Kyllä siellä tuli niin kuin oltu ja tajuttu, niin kuin, että jos joku mun kimppuu käy tai jotain niin kuin tuolla tapahtuu, koska siellä kuitenkin tapahtui aina. Ei ollut, se oli aika kaoottinen, siis silleen, niin kuin, että jos ajattelee, että siellä on ollut noin 1000 nuorta ja yksi poliisiauto, niin se ei kuitenkaan se yksi poliisiauto saanut millään tavoin niin kuin sitä asiaa niin kuin pidettyä niin kuin aisoissa. Joo, ja sitten siinä on vielä sellainen pointti, että jos ja kun sä kävelit siellä, niin sun piti olla tosi valpas koko ajan, mutta ajattelen niin kuin tänä päivänä, että kun sä otat niin, sieltä niin kuin 90 osaa, eli 10 osaa niistä ihmisistä, mitä silloin pyöri sinne, niin. Jos olisi määrällisesti, niin sä joudut silti katsoa olkas, eli tänä päivänä. Koska nykyään on näitä kaikennäköisiä huumeiden sekakäyttäjiä ja tollaisia, ketkä niin kuin pimahtaa päässä, mutta eikö niitä mukaan silloin ollut? Ei mun mielestä ollut mitään tollasia. Mä luulen, niin kuin, mä että olin niin pieni, että en mä tajunnut, että oliko niistä joku vaan... Mun mielestä niitä ei ollut joku, mitä mä jotain muistan, niin kuin, ne oli vähän vanhempi, ne oli mua 2-3 vuotta vanhempi. Siis kun tuossa oli, niin kuin, tähän meni silleen, että kun mä asun Aleksin 2-5, eli melkein vastapäätä niin Vaparin puolesta, niin kuin, Aleksin puolesta niin kuin, rakennusta. Kyllä mä tiedän, mitä se sanoo. Sitten oli sellaista jengiä, niin kuin, mitkä ei... Niin kuin tämän, etenkin siis mä puhun noista niin kuin muusikoista. Meillä Lahdessa sanotaan, että trio on vastapäätä. Okei, joo. Niin. Älä unohda, jatka. Kyllä ne, niin kuin, tai kun mulla oli se kasisalille siirtyminen sieltä Harjukaiden nuorisotalolta, oli se niin sanottu big deal, koska sit se jälkeen, se oli taas olla 85 vuosi, tai niin kuin, mä olin mennyt niin ysille, yhteiskouluun, niin mä siirryin niinku kasisalille. Niin sitten selkeä niinku tajusin, että se on niinku joka päivä auki niinku 9-10. Ja nuokku oli auki vaan niinku keskiviikkona jostain niinku 8-9 ja sunnuntaina jostain niinku 6 tai jotain 6 tai tälleen näin niinku 10. Ja sitten kun siellä saa soittaa koko aikaa, niin kyllä kaikki tuo ihme nahistelu Oy ja tuollainen niinku ihmeellinen niin kyllä aika nopeasti niinku tai niin kuin meidän ystäväpiiristä niin kuin katosi silleen niin kuin aika sutjakkaasti pois. Niin. Ja siis joo, kaikki on tosi kohteliaat. Siis me keskenämme varsinkin. En mä muista, että me oltaisiin ikinä mitään huudettu tai raivottu keskenään tuon niin kuin friendien kesken niin kuin mitään. En mä muista yhtään ainuttakaan niin kuin
sellaista, että joku olisi nostanut mitään niin äänensävyä. No okei, muhun voi aina pari kertaa hermostua joku ihminen, mutta sä et ole mun mielestä ollut ei, ei, siis kyllä mun mielestä niin kuin, että kaikki on aika easy, mutta se maailmankuva oli silloin niin häiriintynyt. Silleen niin kuin verrattuna tähän maailmaan, mihin mielletään nyt, kun sitten oikeasti 35 vuotta aikaa. Ai sun mielestä tämä maailma ei ole häiriintynyt. Okei, palataan. On tämä sille samalla tavalla yhtä häiriintynyt, mutta varmaan niin kuin tällaisia niin kuin kamerakännyköiden ansiosta niin kuin ihmistä alkaa kuvaa, jos tulee jotain epäkohtia, ja niiden asioiden selviäminen on niin kuin ehkä vähän helpompaa. Tai niin kuin mä ainakin kelaan silleen, että jos olikin dudeilla jotain kohdellaan kaltoin, niin joku kuvaa jollain kamerakännykällä, niin se asia on niin sillä selvä jossain oikeusasteessa. Et ei varmaan niin tuommoinen niin lahtikovistelujuttu, niin se on jo kadonnut varmaan 25 vuotta sitten. Niin, siis täällä on vaan siis sellaisia, että Nämä on vain meidän lapsuuden muistoja. Lapsuuden muistoista oli tullut tänne studioon viestiä, että pelistä, mikä se olisi saattanut olla, niin Arkanoid. Ei, ja mun mielestä on Space Invader, mikä oli siellä... Voi olla, että se on se arcade. Arkanoid on just Arkanoid. Se peli, mitä mä tarkoitin, missä me oltiin. Tomi Salmen kanssa. Kaksi tyyppiä, ketkä pelasivat sen pelin maailmanmestaruudessa. Mutta ajatelkaa, kolikkopeli, niin meidän molempien pelit kesti 1,5 tuntia. Niin. Siis silleen. Mutta... Onneksi mä voitin. Vittu, kun se meni mun ohi, niin mun elämällä ei ole mitään muuta tarkoitusta kuin vittu pelata silleen, että mä pelaan paremmin. Siis pelasit kaikki muutkin, mutta oltiin vaan jotenkin sellaisia niin kuin tarpeeksi säikkyneitä ihmisiä, että meillä on nopeat reet. Niin, tai siis mä en kyllä pelannut niitä pelejä. Mä aina kuuntelin Jukeboxista kaikki mahdollisia biisejä, mitä siellä oli. Että... Over the hill and far away. Sitä mä en kuunnellut. YouTube varmaan sulkee tämän lähetyksen, että ei ole mitään over the hill and far away. Oli Jukeboxissa. Mä en ole varmaan siinä vaiheessa enää siellä ollut pyörimässä, koska... Venas. En mä muista mitäkään. Ei varmaan ollut sitä biisiä vielä tehty. Mun mielestä siellä oli jotain ihme peräntö dokseja tai jotain ihme sellaisia niinku, mitä Madcap tai joku tällainen James Rock, jotain amulettia ja jotain Ramonesia. Oliko Sokkarin jukeboxis amuletti? Mun mielestä oli ja Kake Singersia ja... Voi vittu. Sitten mä voin sulle muistuttaa myöskin, että siihen aikaan sai myöskin, älä puhu mun päälle vieras. Anteeksi. Niin siihen aikaan siellä oli myöskin kampaamo myöskin, missä sai vetää röökiä ja jos sä oot hyvä asiakas, sen tarjosi sulle konjakin. Siihen aikaan oli moni asia toisin. Okei, joo. Mulla ei mitään haju noista. Mä vaan kävin siellä aina pohjalta niin koulun jälkeen, sitten sekee himaa. Mut se oli siellä töissä, kato. Mä muistan aina, että siellä oli niitä pelejä, joku jukeboksia. Sitten jotain keikkoja oli siellä niin kuin Sokoksen niin kuin siinä tokaskerroksessa. Siellä oli joku, mä muistan, jotain ihme rockabilly-keikkoja siellä oli. Sitten levyosasto oli kolmannessa kerroksessa. Missä oli se farkkuosasto vieressä. Niin. Hei! Siis mistä sä puhut? Sokoksesta. Entäs Centrumi? No Centrumi nyt oli taas ihan toinen. Se on ihan niin asian luku erikseen. Niin, koska siellä mun äiti paimen sua. Joo, varmaan paimenskin. Kyllä me siellä aika paljon kaikkia... Mä yritin haastatella sitä tätä haastattelua varten. Okei. Mutta ei siitä monta vuotta, siis... Niiden tapahtumien jälkeen, kun se muisti vie sut. Mutta nyt kun mä sanoin, niin sitten se vaan, että kyllä mä sieltä niin kuin yhden pojan muistan. Mutta te kävitte pelaa Fribaa. Joo. Ja siellä oli myöskin tämä videojukeboksi, missä oli ne isot kiekot. Joo. Minkä logiikkaa mä en ymmärrä vieläkään. Meidän ei onneksi enää tarvi. Niin, me ei tarvi. On YouTube. Siitä minkälaisia muistoja. Sehän oli farkkuosasto, missä oli pelejä. Mulla on itse asiassa Centrumin niinku tosta, niinku tulemisesta, kun me asuttiin niinku vastapäätä sitä, niin mä muistan, kun ne alkoi rakentaa sitä sitten oikein ihan niinku tosissaan, ja mä ihmettelin sitä, ja sitten sen oli vielä niinku se pätkä sitä, mikä toi on toi reunan palstaa, jäi vielä sellainen niinku pien pätkä siihen osakkeen eteen. Ja sitten oli Liljekvistin Pasi ja Aki, mitkä asui tuossa
mikä tuossa oli toi Jukon, niin kuin Jukolan siinä Jukon tuossa mäessä. Tämä kaupunki on täysin Jukoja, eli niitä siis tämä niin, Vesijärvenkorun. Niin, just se niin kuin alku, missä oli myöhemmin Galaxia ja sitten se kerrostalo. Joo, joo, just se. Petri Andi Faja oli talonmiehenä siinä. Niin siellä oli Liljekvistin Pasi ja Aki asus. Liljekvistin Pasi ja Aki. Ja mä muistan, että se olisiko se jompikumpi, niin Aki tai Pasi taas olla vanhempi. Jompikumpi, en mä jaksan. Mutta mä muistan siinä reunapalasta, oli eka sellainen skeittilauta, sellainen sininen muovi, joku 78-79. Niin, siinä kävi joku sellainen juttu, kun se meni just tosta niin kuin tämän Vapaudenkadun suuntaisesti. Se teki jotain, tiedätkö, jompikumpi niistä jääpistä jotenkin leikki sillä. Sitten mä olin siellä, että olkaa nyt varovaisin, että se on kallis skeittilauta, että se ostat jostain St. Louisista tai jostain Levis-liikkeestä, että se on maksanut joku 180 tai 120, mikä oli siihen aikaan hirveä summa. Mm-hmm. Sitten mä muistan, kun se skedelauta vaan meni suoraan sitä reunanpaasta pientä asfalttia, se on sellainen pien sorjo, tai se, mikä semmoinen ojan näköinen juttu, missä oli vähän asfalttia päällä, suoraan sitten vaparin päälle, ja sitten tulee toi joku, olisiko ollut Vääksyn liikenteen punavalkoinen dönsä, mikä ajaa sen päältä, että se meni ihan säleiksi siihen kadulle. Ihanaa. Se muista mulla on Centrumista. Niin, tykkääks kauhusta. Ja sitten, en mä tiedä, onhan se Centrumi ihmeellinen paikka silleen, että sellainen niin betonineliö, mikä oli vuorattu siis tuolla kuparilla vai messingillä kesken Lahteen. Joo, siis Lahteen. Se sitten siellä ainoa ikkunat oli siellä kahvilassa ja yläpuolella. Sillähän toi ollaan matkakeskus, muuten tehty, jos ollaan ihan tarkkoja. Joo, mutta toi matkakeskus on ihan täysin niin kuin töpeksitty juttu. Niin, on se. Siis ajattelin, että Lahdessa on ennen ollut... Ei tänään omia mielipiteitä tulla kertomaan. Mutta jos me ollaan yhdessä samaa mieltä, niin tämä ei kuulu tähän lähetykseen. Se on okay. Aivan perseestä koko matkakeskus. Eikö mä ajattelen vaan tämän tälle, että joka kaupungilla on oma niin kuin linja-autoasema ja juna-asema. Mitä yhtäkkiä on niin kuin matkakeskus? Se ei olekaan enää linja-autoasema. Sitten se on upea. Ei mua kiinnosta. Niin, se on matkakeskus. Niin, jotenkin ihmetyttää, että kun se on upean näköinen rakennus siinä Aleksanterinkadun alkupäässä ja kaikki liikenneympyrät. Jotenkin vaan mä oudoksun sellaista asiaa, että et mä rakastan vanhoja perinteitä, että on ollut kaiken maailman ihme Finlandia-taloja ja kaiken maailman kulttuuritaloja ja sellaisia jotain ihme essoja, mitä on tuolla keskellä, jotain ihme kuusvitosteita, missä kaikki kuitenkin edelleen haluaa käydä. Niin, ne oli ihan. Eikö, siis, no. Siis ne on vaan sellaisia asioita niin mun mielestä, että se on sellaista omaa, ehkä, tai en sinne niin pysty oikein sanoa tuosta niin mitään, mutta ainakin mä tykkäsin silloin, kun Lahdessa oli puupaavolat. Ja sitten silleen niinku, kaikki mahdollinen sellainen niinku vanha juttu. Mutta tämä on kaikkien meidän tiedossa. Ai sitä kaikki haikailee aina jonnekin. Joo, tietenkin sehän nyt selkeä juttu, mutta silleen, että jos kelaa, että on kuitenkin linja-autoasemaksi rakennettu rakennus, jonka nimi on linja-autoasema, niin sitä ei niinku käytetä linja-autoasemana, vaan rakennetaan joku älytön pytinki, kun on valmiiksi rakennettu linja-autoasema. Ne on ne mun ristiriidat siinä asiassa, mitkä häiritsee mua. Sitten sä menet tykkään linja-autoa, että sä et voi maksaa käteisellä siellä ollenkaan. Sun pitää printata joku lippu sinne. Että tällaisin, mä oon hyvin vanhakantainen ihminen tuollaisen niin kuin akustisten asioiden äärellä. Mun mielestä on vaan outoa, että meillä on linja-autoasema, mikä on nykyään K-kauppa. Lahdessa, lahtelaisille. Ja rautatieasema, mikä on R-kioski. Niin just silleen, että sä ostat nykyään liput jostain R-kioskista junaan, koska sä et voi ostaa käteiselle junasta lippua, missä ei ole kondyktöörejä. Mun mielestä se on nyt tosi hämmentävää. Mä oon niin ihan ihmeessä jotain asian kanssa. Ja sitten toinen asia, mitä mä ihmettelen, on se, että kun jengi kävelee näiden ihan normaalisti niiden kännyköiden kanssa, niin on lähtenyt tämä oikea ja vasemman puolen niin kuin kävelyliikenne. Muutenkin tämä on niin kuin siis jumalattomaa. Jengi kävelee vastaan nykyään sillä niin kuin väärällä puolella, sillä niin kuin Englannissa kävellään. Mä oon tosi Tekis mieli joku päivä siis silleen, kun tiedät, että osaat valmistautua, niin kävele päin.
Mulla on käynyt niin monta kertaa mielessä. Ei ihmisiä päin voi kävellä, koska se on tietynlainen statementti tai niinku uhkaus. Että kyllä mä pysähdy jonkun ihmisen eteen. Ei, kun siis sellaista ihmistä päin, kello on kännykkä. Ei, kun antaa jokaisen olla, jokainen kukka kukkii. Mm. Niin. No vittu, mä voitan kohta Kalle Palanderin tuossa pujotteluhommissa, kun mä oon tuo vittu niin kyrpiintynyt tuohon kokonaan, kun vittu, kun ihmiset ei osaa liikkua yleensäkään enää. Tee sit sä, että Lahden kokoisessa kaupungissa liukuportaassa ei osata mennä oikealle puolelle. Ne ei tietenkään, se nyt kuulosti aasen. Tee sit sä, että myös Helsingissä, niin kuin Lahdessa, tää on feministeille, laittakaa korvat umpeen. Niin mä tykkään niistä feministeistä, niissä on poweria. Siis mä puhun naisista. Juuri näin. Mä olen feministi itse. Mutta sitten kun ne menee niin kuin 20 minuuttia suunnilleen jona venailee, niin kuin, että pääsee pankkiautomaatille. Tää käy kaupan kassallekin, mutta pankkiautomaatille. Niin sitten ne heilauttaa sieltä kevyenoloisesti sen käsilaukun siihen eteen. Ja avaa sen monimutkaisen lukon siitä, mikä siinä on. Ja sitten ne rupeaa miettimään, että missähän mun lompakko on. Mutta toihan tuo normaali meininki aina. Ja sitten joo, sen takia siellä on se pitkä jono aina. Mm. Koska niin kun, no, voi... Mä lopettaa tämän vitsin ja kertoo sitten taas, miten miehet käyttäytyy eri tavalla, vai niin onko pakko kertoa siitä. Katsotko sitten, kun se ei olekaan siellä lompakossa, niin sitten ne miettii vielä pitkän aikaa, että no mihinkähän mä mahdollisesti olen nyt laittamassa. Niin siis valistusta taas tulee teille asiakkaat ja kuuntelijat, niin ottakaa nyt vittu edes se kortti esille silloin, kun automaatille menette. Niin. Mut mitäs tähän tää, mä monta kertaa halunnut kysyä tämän kysymyksen, koska mun mielestä mä olin tuolla 2000-luvun alussa, kun ei ollut vielä tällaista ihme Berliinin buumia, tai oli tavallaan jo Berliinin buumi olemassa. Sitten meillä oli se tehosekottimen se englanninkielinen Screamin Stukas versio. Olisiko se ollut 2003 sittenkin? Tässä oli 2003 oli tämä joo. En muista vuotta. Eikö, mä olin itse siellä Berliinissä 2003. Joo. Niin sitten mä kuulin siellä sellaisen, mä olin jossain joku ihme DJ, tietenkin mä katsoin heti, että mitä siellä niin tapahtuu. Niin sitten siellä oli joku sellainen soft house, tiedätkö, niin kuin tällaista niin kuin meininkiä. Että, mä ajattelin, että Puolassa on niin kuin chill, tiedätkö, niin kuin siinä on laittu se siihen, että voi easy meininkiä tälleen näin. Ja. Ei tapu sitten, ketään. Niin just niin, pitää jenginsä sen hyvän koko aikaa. Ja sitten se oli vielä sellainen, että me lähdettiin niin kuin Oton kanssa niin kuin kahdestaan tsekkaa se paikka. Että siellä on niin kuin hyvä meininki, että hyvällä voi olla, ja sitten me juotiin jotain saksalaisia. Joo, tehis otakaa. Sitten juotiin jotain kivoja saksalaisia panimotuotteet silleen hyvin tehtynä. Ja siellä lähti yhtäkkiä soimaan se Norva kulkuri, se house-versio. Sitten kun mä sanoin Otolle silleen, että ei voi olla totta, että kun mä muistan niin kuin, silloin, kun se Naarva kulkuri tuli niin kuin nuutissa, kun sä soitit sitä. Siis mun oma tekemä versio niin, vai? Niin, se on kuitenkin, eikö se ole sulta lähtenyt se Naarva kulkuri? Tää? En usko, että kukaan muu on tehnyt sitä house-versioa. Niin, munkin mielestä. Koska... Voiko sit sanoa edes houseksi? Se on vaan sellainen pelottava. Ei, mun mielestä oli silleen, että jengit oli heti silleen niin fiiliksi. Mä olin silleen, että ei voi olla totta, että tää on niin Berliinistä tää biisi. Kun muistan joku ysi... Olisit voinut vittu soittaa mulle vähän aikaisemmin ja kertoa ton, niin mun itse tuntuu se ehkä vähän paremmin. Eikö siis silleen... Herra juontaja. Niin, mutta kumminkin, että se oli... Ja sitten kato, kun myöhemmin toi Matti Mikkola, Tehis Matti, oli sitten ollut ton... Veskunkaa sitten jossain musiikillisessa tekemisessä keskenään. Niin hän sanoi, niin kuin, että se oli niin kuin, niin kuin taimittanut ne 16-osalta. Jos ajattelee, että se oli sille tavalla, että se pystyy vetämään taimissa. Se oli miettinyt, että mitä 4-osia, 8-osia, 16-osia, 16 trioleja tai ei nyt niin nopeita, mutta 8 trioleja ja 4 trioleja se on sinne niin kuin nauranut.
Ja se vaan selitti, että se oli niinku taimattu se juttu. Että sen takia sille on pystynyt aikoinaan laittaa sen biitille, kun mä muistan jossain nuutissa sille, että ei voi olla totta, että tämä menee niin hyvin. Se on selvinpäin tehty projektin kyllä mä muistan, että se oli taianomainen se, kun se lähti soimaan. Ja sitten yhtäkkiä mä oon 2003 Berliinissä Otonkaan jossain mestossa, mitä tyypit pyörittivät jotain levyä ja se lähtee soimaan siellä. Sitä mä oon ihmettänyt, että... Älä mene enää Berliiniin. Eikö se ole niin kallis nykyään, ettei sielläkään enää hipsterit, mikä mun mielestä on... Tai siis mä dikkaan niistä hipstereistä, ne on jotenkin niin ihania. Kyllä mä haluan Berliinissä joskus käydä, mä en käynyt koskaan. Mä oon kyllä ollut siellä ja ollut tosi kivaa joka kerta. Ja jotenkin musiikillinen Antihan siellä niinku joka ilta on niinku vaikka mitä. Saanko mä kertoa yhden oman jutun? Joo, mistä tulee? Siis, kun tuli tuosta äskeisestä mieleen, mutta nyt me puhutaan taas musta. No niin kannattaakin, sä oot juontaja. Ei juontajien puhua itsestään. Mutta me ollaan vanhoja frendejä, kyllä me voidaan puhella ihan mitä vaan. Me ollaan uuden sukupolven juontajia. Niin, me ollaan uuden sukupolven frendejä. Se on ihan sama kumpi puhuu. Niin vuonna 2005, niin silloisin tyttöystävän luota tultiin tonne takas laivaan Helsinkiin. Mä olin vähän päissä ja sit sattui olemaan tuolla. Mä en muista mikä niistä tursuloista siellä rannassa kuitenkin. Ravintoloita? Niin. Ei voi mu... Mä en oo siellä, mulla on niin paljon lokettia, että mä pystyisin edes käymään niin siinä puolella stadiin. Niin. Okei, joo. Cafe Ursula tai joku tämmönen. Tai voisiko, sen nimen mä oon kuullut, mutta en mä... sinne pympyrö merenrannalla. Mulla ei mitään haju. No okei, ei silloin väliin. Joo. Niin sitten jossain vaiheessa ilta, mä oon siinä ulkopuolella tupakilla ja sitten mä rupesin jossain vaiheessa kuuntelemaan. Siis tää biisi oli kyllä DJ-mäkäsiin, niin näikö se koskaan studion seinällä sitten? Joo. Niin. Olin Kelisin ja Kyljen ja noiden muiden paskojen yläpuolella. Niin Hypetsartilla, mutta se valittiin myöskin kuukauden biisiksi. Niin. Ja sitten kun eihän Suomessa muusta tykkää kukaan. Niin no mä dikkaan, mä oon aina dikannut. No joo, ja muutama muu tuleva ja älyinen yksilö. Mutta sitten mä olin siellä Helsingissä ja sitten Rätön Jonin muistat. Joo, tiedätte. Sattuu olemaan sen synkkä. Asiaa. Joni Rättö mainittu. Hakatorneelta. Torkke Joni. Niin. Lahti Hakatorni. Niin, sitten mä menin siellä. Mä olin Tallinnan risteilyltä tulossa, niin mä olin jo vähän 2005, en mä nykyään enää. Niin mä olin siinä ihan silleen, että kun siitä pääsee sinne DJ-kopin vierestä, sinne kun se on pyöreä, niin siellä on niitä ovia, joo. Mistä pääsee tauolle. Mä menin siihen röökille, just kerkein syyttää onnellisena varmaan virostostetun kamelin. Joo. Rupee soimaan mun biisi. Silleen mä vaan että kuuntelin tälleen, että mä tajusin, kun kattelin ympärille, ei yhtään tuttua. Kato, kun siis sitä ei, siis siitä oli vasta 2 vuotta, kun se oli julkaistu. Joo. Niin kaikki ei vaan tiennyt sitä biisiä, niin sit mä sinkoisin sinne sisälle, tein tykön tälle, ei voida heiti, eikö mä heitin sen röökin vittuun. Menin sisälle, ei yhtään ystävää, mutta kaikki vetää, siellä oli sellaisia hienoja tanssikorkkeita ja kaikki se. Niin, siis biisin nimi on People Let Me Down, ei se niinku sanoma on hieno. Niin. Mut vittu, kaikki vetää tälleen näistä. Ees yksi ystävä, ketä voisi käydä halamassa. Tää on hieno. Koko paikka ihan siis täysin pakattu. Oliko siellä rättä, sit tuli yhtäkkiä jostain kulman takaa? Ei. Siis me juotin sen kaava samppania. Okei. Niin siis juotiin samppania. Mut siis ei mun tarvinnut enempää ja sitten mä kattelin vähän aikaa siinä, että vitsi jee, mä haluan ottaa jonkun syliin ja sanoa, että tää on mun biisin. Asiaa. Ei näkynyt ketään. Eikä. Menin takas ulos ja sytytin kamelin. Joo, väliin pitää toimia tolleenkin.
Tota, no on varmaan silleen niinku, tai siis kun mä oon kiinnostanut hirveän paljon ne kaikki, niinku tää EDM, mikä pyörii Eurodance Music silleen. Ihan hirveä. Tai siellä on jotain, se avisi on tosi hyvä. Mä tykkään siitä tosi paljon. No niin kai, kun se on kuollut. En mä nyt tarkoita, että se pitäisi kuolla, mutta siis ennen se kuolemaankin. Että kuitenkin, että se soitteli akustista kitaraa ja lallatteli silleen niin sellaisia folk-biisejä, mitä se on tavallaan niin kuin teknopohja. Mä jopa näen sellaiset, kun se mikä se Voi veljet missä lienet, se leffa, missä oli sellaista ihme bluegrass-musiikkiä. Puhutaanko vielä avisista vai jatketaanko suoraan matkaa? Jatketaan matkaa. Joo, okei. Okay. Niin, mä jopa näen, niin kuin, että ilman sitä Voi veljet missä lienet leffaa, niin ei olisi tullut sellaista ihme singer-songwriter, sellaista boomia, koska se leffa oli niin akustista musiikkia, sellaista kitaraa ja laulupohjasta. Mm. Ja sitten sellaista kuitenkin tavallaan niin kuin kuitenkin se on tavallaan sellaista Amerikan humppaa, missä on kuitenkin tavallaan umpa, tavallaan tietynlainen neljässä pulssi niin kuin selkeästi havaittavissa. Se on ihan niin. Mulla on ollut koko ajan ollut, että se on vaikuttanut se yksi leffa ja sen leffan soundtrack aika älyttömän paljon niin kuin eurooppalaiseen muusakäyttäytymiseen. Fat Boy Slim varmaan parhaita. Niin on, mutta se tulee vähän eneen, ja sitten kun se on britti, niin. Se on sille, että jenkit on mun mielestä vähän sillä, että ai britti, että ne on vähän hankalia. Niillä on joku T-aika. Ruotsalaiset on helpompi. Kuuliks niin. Tota, kuuntelijat, että tuottaja huusi Fatboy Slim tähän väliin? Niin siis onhan siinä niinku, sehän on niinku, tai siis jos ajattelee, että niinku konemusaskeenestä, se oli ensin Pizzaman, ja mä sain sen... Ei ollut. Vai eikö Norman Cookin, vai mitä se nyt meni? Eikö sulla ole Pizzaman ja sitten tuli Fatboy Slim? Onko sulla Googlea siellä? Laittaa linkki tuonne meidän chattiin. Onko sulla Googlea siellä? Koska sä oot hoitanut mulle sen... Se on laulanut bändissä... House niin... Martins. Niin. Se oli House Martinsin basisti, mutta mä oon saanut sulta vielä sen ensimmäisen, sen Happiness. Sen joo, maksi. Sitä ennen oli. Joo, se oli Pizzaman nimeä, se Fatboy Slim. Joo. Sitten se teki Norman Cookin. Joo, ja sitten CG... Sitä ennen, se on vielä kasaria kuitenkin. Mut sille... Ja sitten Beats International, ja siis katso, kun sille jäbällä on tosi monta nimeä. Niin. Mulla on. Mut sä oot vetänyt, ootko sä vetänyt aina vaan DJ Sile nimellä? Oot sä ollut vaan Sile? Nyt naurattaa kyllä varmaan, tota, jos joku kuuntelee tätä, niin naurattaa varmaan aika monta muutakin. Mut sille niinku... Mä en muista niitä kaikki. Pidetäänkö kisa? Tuu tänne näin, Petteri, luettelee mitä sä muistat. Mä oon niinku aina ajatellut, että äijä on silleen niinku pennusta asti ollut sellainen guru niinku noitten levareitten kanssa, että heti biitille ja silleen siis niinku... Siis tehän mä musaakin tota eri Niin, siis kyllä mä sen mut silleen, että... Että mä muistan, mä oon niinku kakara ja ollaan soitettu jotain, tiedät sä, Eppu Normaalia siinä vieressä treenikämpäs, niinku Jupe ja kumppaneiden kanssa, ja sitten te ootte jotain tahkonut jotain ihme niinku, ja ihan eri meininkiä sun pikkuproidis kanssa. Että se on niinku ollut mulle se aika erikoinen juttu. Ei se mun pikkuproidi enää mitään mun saa tehdä pitkiä aikaa. Älä viitti, mun mielestä... Ei kauheasti tehnyt silloin. Mutta teiltä tuli hyviä komboja, mitä te saitte tehtyä niinku siihen aikaan, kun toi musiikki oli vasta niinku tullut. Kyllä kai, kun se on mun pikkuproidi ja me tykättää samasta musasta, niin me ostettiin levyttyä. Tai niin. Siis mitä, niinku, mutta siis niinku, tää, millä mä oon päässyt, tietysti, niinku, täysin vapaa matkustajana musiikkimaailmaan, on se, että Tapani Ripatti tarjosi mulle levystä. Niin, mutta tietenkin onhan sitten myös Mano Uudenmaan kadulla, millä tuli niin kuin häälyttämään hyviä levyjä. Mitä me käytiin jätkien kanssa kuolaamassa jotakin ihme sellaisia instrumentaal-versioita jostain biisestä, mistä oli laulutettu veke, niin kuin, että oli hyvää niin kuin jauhantaa vaan siellä pohjalla. Et ne on niin kuin, ja jälkeenpäin niin kuin, ne on mulla niin kuin YouTubessa, mitä mä aina etin, on just niitä ihme Manon ihme järkyttäviä niin kuin Italo-pohjia ja mitähän kaikkea hemmetti sillä niin kuin oli jotain Ranskaa ja... Siis siellä on ihan käsittämättömän niin hyvää matskua, missä on kaikki, mutta kaikki ei ole niin hyvin miksattu, mutta niissä on kaikissa aina joku hyvä idis. Joo, tietty juttu. Joo, niin. Sen takia mä oon eläessä, niin mulla on varmaan 60 jotain biisiä niin kuin yhteensä netissä, jos kaikki nimet mainitaan, niin mulla on oikeesti
hallitusti loppuun asti hyvin tehtyjä biisejä ainoastaan ehkä kaksi tai kolme. Niin, mutta niin se varmaan voi tuossa hommassa varmaan ollakin, mutta se, mun mielestä niin kuin, mä olin joku, on tästä nyt, olisiko se viime vai sitä edellisen kesänä, joku noita niitä Saimaa-hommia auttamassa ja teurastamon jameessa, että Matti soittaa, että joutuu soittaa jotain kelloa vähän johonkin biiseihin mukaan. Mm. Ja tässä ollaan ekat, niin Mano oli myymässä levyisiä, se on samaan aikaan levymies, että silleen niin kuin liikuttava hetki oli nähdä Mano, niin kuin tiedät sä, levyseettisä kanssa. Mm. Sitten mun ei tarvitse sanoa jäbille, vaan että hei, tuossa on yksi kaveri myymässä levyjä, että kannattaa niin kuin mennä mestoille, niin... Se oli niin kuin sillä selvä. Tyhjeli hylly aika nopeasti. Viheltäen paikalle. Ja todellakin viheltäen paikalle. Siis yksi näistä kommenteista, mennään vielä kerran sinne Sokoksen yläkertaan. Asia on Sokossa nyt sun sellainen niin kuin... Ei, ei, vaan siis siitä, kuinka paljon mä... kuinka paljon mä ihailen sua artistina, ihmisenä ja monella muullakin tapaa. En mä siis kaikki, älä nyt niin kuin ota liikaa. No, siis, mikä no, no artistina ja Teron. Niin, mutta sä... Ei ihmisenä, vaan Teron. Niin, oli se, että kun sä tulit sinne Sokkari yläkertaan ja sä olit meitä... Paljon sä oot muuten mua vanhempi? Minä mua sä oot syntynyt? 79. 84. Mun tingitään siellä vähän, joo, paljon pitää maksaa. Joo, 72. Niin, no sä oot mua 3 vuotta nuorempi. Tänä vuonna täältä 50 meikäläinen. Se siellä on skidinä hirvittävä määrä. No mutta siinä on sellainen juttu, että toi jos ajattelee niin kuin sen, jos ihminen on lapsi niin kuin 13-16 välillä, sellainen leikki-ikä on niin kuin takana ja sitten aletaan niin kuin olemaan niin kuin teini-ikäisiä. Mm. Niin, ja sitten siinä vaiheessa mä jo soitin, niin eihän siinä silleen niin kuin... Se on ollut just silleen, niin kuin, että ehkä mä oon just ollut jotain yläasteella niin kuin veke, koska mä lähdin 86 kesän jälkeen. Mä en enää sitten käynyt missään, kun mä lähdin interreilaamaan. Että mulla oli se interreila kesän jälkeen, mä sitten niinku katosin, että mä jäin vaan sinne kasisalille. Ja mä treenasin siellä ihan niinku himmeesti. Joo. Ja mä en niinku, sen 86 kesän jälkeen mä en niinku käynyt kertaakaan. Ehkä yhden kerran jonkun Härmän Kimmon kanssa käveltiin jonkun torvi niinku, reissun jälkeen taksille tonne torin taksitolpalle. Karossin kulman läpi ehkä joku 2 vuoden päästä, kun niitä jonnekin sinne Mukkulaan se kilpiäisiin. Mutta se interrail-retki oli sellainen, niin kuin, mikä muutti niin kuin mun silleen, niin kuin se kaupunkikuva. En mä enää sekä käynyt missään. Härmän Kimmon kanssa mä tein lettoja Kevätkadulla aikoinaan. No Kimmo on hyvä ihminen. Tai mä muistan, oliko se Kevätkatu, mutta siellä kilpiäisiä. Joo, kilpiäisiä. Joo, joo. Se voi olla, että se oli, mutta siellä päin, mutta mä Härmän Kimmo ja mun letun teosta nyt, koska mä haluan jutella näistä Härmän Kimmon kanssa, joo, se tulee. Joo, kyllä mä tiedän, mutta me oltiin sen kanssa niin kuin sen 86 kesän jälkeen, niin mä oon niinku pyörin Kimmon kanssa, Isotalon Marko ja sitten ton Kajan kanssa, Kajanuksen. Eli sanottiin, mä en ikinä muista Kajan oikeat nimet Tonttilas. Kimmo on mua vuotta vanhempi. Joo, niin joo. Joo. Niin meillä alkoi sitten sellainen tavallaan niinku sen interrail, sen 86 kesän jälkeen mä katosin kokonaan noista kuvioista ja tavallaan koen vielä edelleenkin silleen, että mä kokonaan katosin niistä kuvioista, vaikka sitten täysikäisenä me nähtiin sitten Nuuteessa ja rockibaareissa ja Galakseissa ja Club 16 ja vaikka milloin missäkin tilanteen mukaan ja minkälaisia bileitä pideltiin ja kuka oli, kuka oli se vastuuhenkilö. Et kyllä mäkin muistan, että joku Lampisen Mika mietti 2 kertaa, että pitääkö se reivit tuolla Saksalassa vai ei ja mitä se homma hoidetaan. Ja. No ei ne mitään Lampisen järjestämiä ole ei tietenkään, mutta se pisti nimensä paperiin. Se laittoi nimensä paperiin, se oli tavallaan vastuu sit kaikesta mitä niinku tapahtui, että se on hämmentävää silleen niinku mulle aina ollut silleen niinku mennä johonkin
muualle ja ihmiset kertoo, että joo, meillä oli tosi bileet niin ysärin loppupuolella silleen, että niitä oli joku 92-93 jo niin tämä niin ihan silleen niin kuin silloin tällöin. Et se on niinku, ja mä puhun aiemmin siitä justiin, kun että... Ekat Saksalan reivit on 91. Niin, 91 just. Ja mä tarkoitan just sitä, että et se iso kaupunki, kun siellä on tietyt rajalliset tavallaan sellainen järjestys, miten kaikki asiat niinku soljuu ja menee. Ja pienimmissä mestoissa on vaan se kaos, mikä tarjoaa tätä kaosta, mitä me nyt tässä läpätetäänkin. Mm. Ja on tietyt ihmiset, jotka on ottanut jotain järjettömän vastuun muiden niinku tekemistä tietämättä, ketkä tulee edes tekemään sitä. Mm. Hyvin sanottu. Et se on niinku ihan, ei missään Helsingissä kukaan tyyppi pystyisi uskaltaa ottaa tuosta vastuusta niinku jostain 500 ihmisestä. Ajattelin, että se olisi joku kuollutkin. Mm. Tää nyt on paskaa jossittelu, anteeksi kiroilu. Mutta sitten silleen, että jos on tapahtunut joku tommonen juttu, Mikahan olisi siitä niinku saanut jotkut jutut, kun se on kirjoittanut nimen paperiin. Olihan mullakin se mun treenikämppä siellä Torven takapihalla, kun 8. kerroksesta asti soi niinku, tai servo drive. Siis niin se on mun pommisuoja treenikämppä Torven takapihalla. Niin... Oi se, missä soi, että mulla on herkullisia. Joo, herkullisia. Silloin kuunneltiin paljon Neville Brothersia, Aaron Neville kuunneltiin. Ja mä kuuntelin tosi paljon, tai siis edelleenkin tykkään Neville Brothersista ihan... Se on fankkaavan kova bändi. Joo, siis niiden koko tuotanto on mulla niinku käymättä läpi, mutta mä oon hirveän kiireen, niin kuin jengi tekee just noista niinku niin. Sellaisia päivitettyjä edittejä. Joo, mä oon huomannut. Ne on samoja biisejä, mutta niin, mulla on ihan järjetön kiire aamustilta. huomattavia tekemisen mahdollisuuksia, mutta silleen... Pienet mestat, ne tarjoaa enemmän mahdollisuuksia. Totta. Ja sitten kun... jos on vähän niinku kuivat olosuhteet, niin silloinhan ne juuret rupeaa kasvamaan paremmin. Niin, on sitten... Mistä lammentaa? Niin joo, totta. Ja mä, tai siis silleen, mulla on nykyään jo, niin mulla on 5-vuotias tytär ja kaikkea tällaista. Mä vietin ihan normaali perheisä elämää, niin en mä mitään ihme keikkoa käy kattelemassa tuolla jossain juttutuvassa, missä jotkut tyypit niin kuin esittelee soittotaitoja ja kaikkea tällaista, että kyllä se menee niin kuin silleen, niin kuin aina saman tien Spotify-chartit läpi silleen, niin kuin mitä voi olla, ja sitten Billboardin, niin kuin tiedät sä, joka sunnuntai kello 12 tulee top new 200 ja top 100, ja mitä siellä on ja mitä sinne ennen on jäänyt, ja jos ajattelee, niin kuin, mitä se ennen on ollut, niin kuin musankaa friikkaaminen silleen oikein kympillä. Mm. Että kyllä mä muistan niinku silleen, kun se on niinku niiden levyjen määriä ja niiden etsimistä silleen, että ottaa vaan, kuuntelee vaan 2 sekuntia alkuun, joo tää. Niin mitä tää maailma on niin paljon helpompi siinä, että ei tarvitse kuin todellakaan, että on vaan niinku joku pikku tikku vaan, millä mennään mestolle ja saa ne biisit vietyä siinä mukana. Ei oo kyllä. Tähän mä voin sanoa se, että sulla on se levy kädessä, niin se pamahtaa suoraan helppaa, mutta se aika joudun selaa jotain musatiedostoa, on tehnyt musta vitun paljon paskemman DJ. Joo, se järsyttävää, mutta on mullakin joku ihme DJ-trackeri. Tai ainakin hitaama. Niin, no ehkä hitaama, mutta on no, siellä hitaama, siellä... Niin, mutta siis kun hidastuu iän myötä muutenkin, niin onko pakko DJ-näkin vielä hitaamaksi muuttua? Niin, toi iso kysymys sille niin kuin DJ:lle, että vinyylit vai muistotikku? Ja sitten tavallaan kuitenkin niissä vinyyleissä on samat biisit kuin muistitikulla. Niin, tästä onko sulla suoraan pilvessä kaikki se musiikki, kun sä menet keikalle, sieltä ne muistitikku paskaksi tai ulkoinen kovalevy. On, niin, mutta sitten kun sä oot selvinpäin, niin niitä ei ooko. Niin. Niin. Saanko mä laittaa kaupallisen tiedotteen tähän? Anna mennä. 17.8. Niin päivädisko Tirrassa minä DJ:nä. Ja sitten talon puolesta tuli ilmoitus, että sä saat hoitaa koko illan, jos se on huvittaa. Niin tässä olisi tällainen kaikille kuulijoille tervetuliaistiedotus. Jos haluatte illalla joraa, niin tulkaa illalla. Mutta jos haluatte päivällä joraa, niin tulkaa päivällä. Päivätanssit. Joo siis, mutta disco. Niin onhan, toi on ihan normaalia. Siis mä soitan, jos sinne tulee, tarkoitus on silleen, että mä voisin soittaa vanhaa diskoa ja vanhaa funkia, mutta jos sinne tulee pelkkiä, mitä ne on, punkkareita, niin
sitten sitten mä soin jotain hyvää musaa. Onko sulla ollut ikinä joku sellainen ruutupaperi homma, mihin sä oot kirjoittanut niin kuin biisin nimiä ja tiedät sä niin kuin artisteja? Onko sulla sellaisia tallessa? Siis ei. Mä just löysin tuossa noin niin kuin... Mut siis ei tästä kauan, kun mä oon kirjoittanut. Okei, joo. Joo. Mut se ei ollut ruutupaperi ja ne oli ranskalaisia viivoja. Mä olen hämmennyt tuosta kysymyksestä. Eikö mä löysin tuossa noin sellaisen niin kuin 20 vuotta vanhan lehtisen, mihin mä olin kirjoittanut kaikki Pierce Square ja kaikkea ihmeen Foxy Lady in the ihan järjettömiä biisejä. No joo, ihan hauskoja, kun sitten kun on nykyään YouTube, kun mä löysin, mä olin listannut jotain Abigillin tai jotain tällaisia, niitä jotain Portland Area, niin kuin niitä pikkulevyyhtiöitä, jotain julkaisuja, että ne on 2000-luvun alussa, kun ei ollut vielä mitään YouTubea eikä nettiä, eikä oikeasti, niin kuin kaikki on ollut ruutupaperilla. Mm. Sitten mä olin silleen, että ei voi olla totta, että mä löysin 3 viikkoa, mihin mä olin, tiedätkö, silleen kunnolla, ei ranskalaisivi, vaan ihan vaan niin kuin biisi per esiintyjä, niin sitten toi aloin YouTubettaa niitä, niin yli puolet oli sellaisia, mitä ei ollut enää olemassa. Mm. Ja sitten siinä oli niistä puolesta ehkä 10 kappaletta, mitä ei Spotify edes löytänyt. Että on olemassa kuitenkin vielä sellainen sarake niin kuin vinyylin soittelijoilla, niin kuin tavallaan mihin ei tavallaan toi niin kuin Google enää löydä. Se kiinnostaa mua musiikissa kaikki eniten nykyään se, että mikä on se musiikki, mitä on painettu jotain hälyttämiä pieniä määriä, mikä on kuitenkin laadukasta, jopa tanssittavaa ja kuunneltavaa ja laulettavaa. Mulla on tästä inhimillinen ja hyvämielinen vastaus myöskin omasta kohdasta. Koska mulla oli kerran sellainen CD, missä oli ihan, mä oon porukoitten luona asunut vielä, että voi olla siis se on ehkä 1991, koska mä en ole muualla sit aikaisemmin kuunnellut, mutta sitten joskus parikymmentä vuotta sitten tuli ekan kerran mieleen J. Karjalaisen Pompi Zombi, aivan mahtava kappale ja sitten mä sitä noin järjesti kesannolla katsos viime viikon loppuna Karjalaisillan. Okei. Okay. Niin siellä mä olisin soittanut noiden Zakariaksen tekemän remixin biisistä Hän. Okei. Okay. Mutta tämä Pompi Zombi olisi ollut ihan alkuperäinen. Okei. Okay. Kuuntele ihmeessä joskus. Se on. No onhan se vähän haikea. Niin no, onhan se muutenkin vähän semmoista ihmeä. Joo, mutta toi ei ole niin kuin J. Karjalaisen, toi on J. Karjalaisen biisi. Mut hei. Niin nyt se oli ilmaantunut internetiin. Ihan totta. Joo, siis tässä nyt en huomannut katsoa minä vuonna, mutta mä aina joskus tarkistelen, että olisiko joku tietty biisi joku viihtinyt ladata. Okei. Okay. Niin nyt J. Karjalaisen Pompi Zombi ja menkää kuuntelemaan heti lähetyksen jälkeen. Onko sulla ollut itselläsi mitään viime aikoina? Sellaisia niinku musas sellaista niinku, että nyt on jotain niinku hyvää meininkiä. Joo. Minkälaista haluaisit kuulla? Eikö ihan siis yleisesti vaan niinku, että onko se semmoista niinku, mulla on se ongelma, että mä kuuntelen edelleenkin niitä samoja Les Fieldejä ja sun muut vastaavia. Mulle ei edes lähe, vaikka on mun se Northern Soul ja se funk ja se semmoinen ihme karake meininki, mistä mä tykkään tosi paljon. Ja sit kaikki nuo uudet jutut, niin jotenkin ei oikein tapahdu. Ei oikein silleen, ei tiedä, ei ole sille päässyt mihinkään, tiedätkö, Ibizalle pyörimään pariksi viikkoa. Ibizalle ei kahden mennä. Mä en ole käynyt siellä ikinä, kun mä tiesin jo 80-luvun puolella, kun mä olin DMCin jäsen, niin mä sain joka kuukausi sieltä levypaketin ja vittu ton DMCin lehen. Niin. Niin Ibiza meni jo viimeistään 90-luvun alkupuolella. Mutta kyllähän sielläkin varmaan niin joku ihme jälkireliikki alkaa toimimaan, niin kuin, että ihmiset alkaa omistaa jotain alueita, että ne ei olekaan yhtäkkiä jonkun ihme korporaatio-omistamia isoja alueita, missä nyt järjestellään, että ihmiset järjestellään jossain vähän pienempiä tapahtumia. No mutta siis tykkääksä esimerkiksi mennä, jos sun tekisi mieltä kuulla hyvää musaa, niin siinä vaiheessa, kun Suomi on voittanut jääkiekkomestaruuden, niin sinne saatanan patsaa luokkaan.
Niin, joo. Niin samanlaiset ihmiset kuin mitkä on siellä, niin ovat asuttaneet Ibizan joka kesä jo kauan sitten. Niin, niin, niin. Ja mut, ne tekee sitä nyt myöskin Tallinnalle, missä mä tykkään käydä. Niin, mutta ne on kuitenkin isoja paikkoja, Tallinnat ja Ibizat ja tällaiset. Kyllä siellä on varmaan sellaista jengiä, niin kuin mitkä on silleen vähän askeleen edellä siitä asiasta. Niin, ne on sen askeleen, että ne ei käy siellä. Niin just. Maailma on täys hyviä paikkoja. Joo, tietenkin maailma on täys hyviä paikkoja, mutta... Ibizalle pitää mennä sen takia, että jos sä haluat ottaa selfieä, niin itse tässä, missä lukee Ibizasin kyltissä, niin, niin, lentokentällä. Niin joo, tietenkin. Mut on siellä varmasti hyviäkin bileitä, niin, mutta siis se brittien, tiedätkö, örvelöinti siellä ei vaan vittu kiinnosta. Niin, mutta niillähän tulee Brexit-kohtaa, että eihän niillä ole mitään massaa. Siis päästä mihinkään EU-maihin. Ne pyörii siellä omissa niin jossain nikkeli-kupari-messinki-kolikoissaan silleen, niin kuin, ja niin kuin Elizabeth Royal-jutuissaan. Eikö sitä mä luulen, että siellä varmaan on niin kuin ihan eri meininki silleen, että jos ottaisi sen musiikillisen tutkimusretken, niin kuin, että olisi siellä kuukaudessa, vaikka se tarvii hemmetisti rahaa mennä pyöriin johonkin Ibizalle, mutta jos laittaisi sen rahaa, kävisi katsoa, että onko siellä, niin kuin, mikä se juttu niin kuin on nykyään. Koska mun mielestä se on lähtenyt jostain ihme taiteilijoista ja kirjailijoista ja 1900-luvun... Se on hippi meininki, mutta se on kapitalisti meininki. Se on niin kuin iso kaari. Niin, mutta sitten sit on kuitenkin on myös kapitalisteja, mitkä on hippejä. On. Niin, eikö mä tarkoita just niitä, mitkä keksii. Ei me puhu mistään ihme fyrejengistä, vaan sellaista, että sulla on paljon rahaa, mutta sä haluat, niin kuin, että jengi on kiva olla. Ja peace and love and happiness. Ehkä mieluummin happiness, mutta ei se peace and love. Mä ajattelen ehkä se juttu silleen, että mä oon kuitenkin muuttunut, että se on peace and love and happiness. Niin kyllä mielestäni jengi haluaa vaan sen happinessi enemmän ja ne haluaa ottaa itse henkilökohtaiseksi sen peace and love, että ne ei halua julistaa omaa henkilökohtaisuuttaan kellekään. Koska mun mielestä, kun on tää Facebook ja muu tää juttu, niin hyvin, ei mullakaan mun tyttärestä yhtä ainuttakaan valokuvaa Facebookissa. Ei sinustakaan montaa. Ei todellakaan, musta on tosi vähän valokuvia. Tiedän. Niin. Voiko niin, se tuottaja niin, tulla tänne istuun, niin mä pääsen käymään röökillä tässä välissä. Ei kun me tehdään silleen, että... Ei kun te puhutte koko ajan, totta kai mä haluun röökillä, mulla on hirveä kusihäkellä. Pidetäänkö breikki tässä näin? Pidetäänkö 10 minuutin breikki? Se on kyllä paha pitää 10 minuutin breikki. Viisi minsaa. Niin sinne pitäisi osata kirjoittaa tauko. Tauko. Ei taida onnistua. Ei me saada semmoista taukoa. Niin, kahden pitää olla paikalla. Niin, no okei, mutta hei, jatketaan vaan. Hei Tero, onko sulla röökiä? mä uhraan noista aski. Se niin fuulaa tän koko paskan. Se pitäisi ottaa tosta itse yksi ja antaa mulle toi asia. Ja taksikyytiraha. Hei, meppä röökille. Mene, käyn kusel kanssa. Niin tuuks sä nyt tänne näin? Mä tuun siihen hetkeksi. Voin puhua vaikka itsestäni, no ei nyt se. Olen ne messi. Kaa hiljasta yhtäkkiä. Niin, ei. Pärjääksä? Se pärjää toi kaveri. Ei. Noniin. Seuraava tuottajani. Mut kuinka monta aliasta, kun puhuttiin tuossa noin aliaksista, mitä Fat Boy Slimillä, Norman Cookilla, Pizzamanilla, mitä kaikkea se onkaan, niin kuinka monta sulla on? Oletko tehnyt salanimillä tai mitä teidän mä oon porukkaan tehnyt? Mulla on sellainen, kun... Mulla oli jossain mä tein sellainen nimellä kuin Jyntex. Jyntex? Joo, mutta se on sellainen joke. Mä en muista sitä jäbän nimeä enää, mutta sekin on... Mä kävin jotain, mun oli, jossain mä kävin soittaa jotain Northern Soulia, joku tämmönen levyhomma. Mä en muista ikinä sen jätkän nimeä enää. En muista, mut ja sitten mullahan sellainen niin kuin alter ego, jonka nimi on Dope Panther. Joo.
millä mä teen niin mashuppeja ja sitten omaa musiikkia. Mutta mä en ole julkaissut vielä mitään, mulla on Facebook-sivut jopa avattu, mutta siellä ei mitään kuvia eikä musaa, koska en mä ole kerennyt tekemään yhtään mitään sen asian kanssa. Julkaistu materiaali puuttuu. Mulla on materiaali, mutta pitäisi saada soittajat siihen niin äkkiä ympärille. Ja sitten kaikki on niin paljon kaikkea muut hommaa ja tekemistä, ja sitten kun ei jaksa olla mikään koko ajan kivittelemässä silleen, että hei, treenit maanantaina, treenit tiistaina, sähköpostirundia, mitä kaikkea mahdollista siihen voikaan vaan laittaa siihen hommaan. Niin se on jotenkin, niin kuin, en mä tiedä, pitäisikö mun joku ihme sihteeri hoitaa. No melkein, mä siis mietin pelkästään, että meidän tuotantoporukkaa, niin meillä on WhatsApp-ryhmää ja meillä on Messenger-ryhmää Facebookissa ja kaikkea, ja sitten kumminkin pitää hiljentää, kun tietää, että jolla ihmisellä, että kello tulee 9, niin sieltä saa tarvita, tulee vähän levotonta läppää. Niin en mä jaksa kuunnella sitä. Niin, mutta sitten tai siis silleen, että se on vähän se oma musiikin julkaisu ja tekeminen vähän silleen niin kuin... Ymmärrän. Niin, ja sitten silleen, että... Ja sitten kun mullakin on silleen... Aika silleen freelancer pohjalta niin kuin kaikki ihme hääkeikkoja ja kaiken maailman jotain Kontulaa mennä yhtäkkiä soittaa jotain blueskeikkaa ja yhtäkkiä onkin Stadin juhlaorkesterin kanssa jonnekin vanhain kotiin soittaa jotain sodanajan lauluja. Niin, et ihan laidas laitaa. Siis todellakin ihan kaikkea muuta. Oletko soittanut teknopileisrumpuja? En ole ikinä soittanut. Se olisi muuten aika kova. Ei, siis me yritettiin säätää silloin tuossa Ilenkaan, kun silloin piti olla ne 2 vuotta sitten tuossa, mikä toi se... Disko tuossa vieressä, siinä pitää olla ne taiteilijajuhlat. Me yritettiin säätää vielä sitä asiaa. Niin, itse asiassa muistan, että siitä oli puhetta joskus. Jaa, siis me yritettiin säätää vielä sellaista analogisen Simmonsin rummut, missä on sellaista, että sä pystyt itse niin vääntelemään niitä kaikkia veivejä sinne. Sumut vastaavaan yritettiin säätää sellaista settiä sinne. Kun sinä sanoit, että hei, joutu soittaa sinne, että keksitään jotain kimpas. Mä sanoin, että eikö, kerro mulle ne biisit, katsotaan mitkä ne soundit on ja sitten rukattaisiin vähän niin, sinne päin. Siinä olisi kuitenkin, että hapsut pystynyt tulla soittelemaan sekaan ja meikäläinen. Varmasti, niin. Niin, ja tämän normaali jengi, mikä täällä niin kuin on, niin sitten olisi voinut elävöittää vähän enemmän, mutta sitten se varmaan jotenkin kusahti niin kuin normaalisti, mitä tuollaista aina kusahtaa. Hyvät projektit niin kuin kuihtuu helposti. Niin, ja sitten silleen... Ja oletko huomannut, että ikä vaikuttaa? Ei se kyllä mulla vaikuta mitenkään. No ei sulla kyllä vaikutakaan. Ei, sä et ole muuttunut siitä vasta. Siis me just juteltiin ennen kuin aloitettiin tuossa, että missä me ollaan... Niin kuin... Milloin me ollaan istuttu? Me ollaan istuttu jossain iloisessa kulkijassa, tiedätkö, Rytyn kanssa kaljalta jotain. Niin, ja sitten eikö itse asiassa aika paljon nopakuntsissa kävit silloin pyörimässä myöskin. Niin, on totta. Niin, mutta silloin muistan sen jälkeen vielä. Että joo. Tosiaan, silloin kun vielä pyörit jonkun verran. Mutta mun mielestä olit muuttanut jo pois. Joo, mä asun Turussa vuoden ja sitten mä muutin sieltä Turusta niin kuin Helsinkiin. Ja sitten kyllähän mä täällä niin kuin kävin koko ajan. Että olihan me niin kuin tehdikö siellä treenikämppä tuolla niin kuin Marian kadulla ja sitten myöhemmin siellä keskellä mettää hyttystä syötävinä. Mutta en mä kuitenkaan silleen niin kuin tätä kaupunkia silleen unohtanut kertaakaan. Että täällä on kuitenkin ihan eri meininki, täällä on suurempi vapaus. Tämä onhan sitä vapautta siellä Helsingissäkin, mutta siis silleen, kun sä kerrot kuinka paljon tää sun tila tää niin kuin on, mikä se vuokra on tähän näihin kaikkiin nähden mitä on, niin ei pysty niinku, et saa mitään tää niinku siihen hintaan, mitä tää sun paikkas on täällä. Niin joo, siis Helsingissä maksaa huomattavasti enemmän. Se on kaikki on vähän kalliimpaa, eikä vähän kalliimpaa, vaan erittäin kallista. Ja en mä jotenkin tiedä. Kyllä mä sit dikkaan, että siellä on niin paljon kaikki soittajia ja musaa ja sitten emme mitään levyliikkeet käy läpi ollenkaan. Kun kaikki on nykyään netissä, niin se on silleen, että eikä missään ulkomailla, jos käy, niin emme mitään ihme levyliikkeet enää eti, kun tietää, niin kun eBaystä voi ostaa ne. Ja no sepä. Mutta onhan se toinen, siis itse muistan joskus, kun tuli pyörittyä enemmänkin ulkomailla, Espanjassa varsinkin, niin se oli ne vinylikaupat, kun sä menet sinne levyliikkeeseen ja sitten pääsit plärää ja kuuntelet, käytät sen päivän ehkä siellä kokonaan, on siinä jotain niin erilaista. On siinä jotain erilaista, mutta mulla on tullut sen verran ikää jo kehiin, että mä en halua viettää niinku sekuntiikaa levykaupoissa tai soitinkaupassa tai missään ihme nettisaitilla katsomassa, mitä maksaa joku ihme limitteri tai jotain muut vastaavat. No on silleen, että se homma on nähty ja sitten soitellaan ja tykätään sit soittamisesta niin paljon, niin sitä pitää soittaakin. Ja niin tekee sitä itse asiaa. Niin, ja unohdetaan se tekniikka siitä ehkä vähän ympäri. Niin, ja sitten mulle se on ollut sille aina sama, että onko se niin kuin konemusaa vai soitettua musaa. Sitä mä oon aina arvostanut sua.
koska tosi, se oli tosi kahtia jakautunut, mä muistan 90-luvulla. Mä muistan moni kaveri, mä oon itse konemusadikkari, niin ei pystynyt menemään esimerkiksi johonkin festareille, koska festarin nimessä oli sana rock. Ne ei pystynyt menemään sinne, vaikka siellä olisi ollut hyviäkin bändejä, niin se oli tosi kirpas. Että sä menet rockifestareille, vaikka siellä on hyviä bändejä tai konemusabändejä. Silloin se oli niin eri asia. Niin, ja sitten kyllä mäkin muistan, että kaiken maailman blues-hanut ja sun kumppanit puhelin jostain samplerista, niin alkoi silleen niin heti, että mitä se Tero siellä nyt juttelee. Ja jostain syntetisaattoreista jo 80-luvulla niin sairaan Mikolla oli jotain minimuugeja, niin ei sitä kyllä niin järkeäpäin ihmetellyt silleen, niin että jengit on dissailu jotain upea soundi siinä muugeja, missä on tosi rouheita soundeja ja kaiken maailman, mitä mielettömimpiä juttuja pystyy tekemään niillä niin kuin itselleen omat soundit. Ehkä pystyy laittamaan mitään memoripankkeja tai varmaan jossain memorimuugissa on voinut olla sellainen joku optio. Mutta sillä tavalla, että mä ihmettelen sitä, että miten jengit ei niinku yhtään lähtenyt siihen. Mä jotenkin tosi oon. Se on varmaan se, kun se musiikki on kumminkin niin henkilökohtaista, miten sä koet sen ja se tunne niin, musiikista. Niin sit, heti kun tulee jotain uutta, niin se pitää dissata. Eikö se ole vähän sama noissa DJ-hommissa, että onko se vinyyli vai onko se CD vai onko se muistitikku vai onko se musa siellä pilvessä ja tulee koneen kautta. Niin. Ja sitten sieltä se tulee vinyylille, millä sä kontrolloit sitä. Niin. Niin, trackerin kanssa. Joo, kyllä mä oon seurannut tosi mielenkiinnolta juttuja. Mä jotenkin itse tykkään siitä asiasta tosi paljon, että jos ajattelee sitä, että sä oot joku opiskelija, tyttönen tai poikainen, ostat itsellesi joku ihme läppärimäkin, ja sitten sekin siellä on niinku ilmaisia ohjelmia ladattava, niin se on sama tie kuin DJ-trackeri, mikä on ilmainen musiikkiohjelma, mistä voit tehdä niinku räätälöidä itse sulle niinku kaikki juttu, sä laittaa ne biitilleen ja... Se on tosi outoa. Tosi kivoa soundipankkeja ja näin päin pois. Ja sitten se on ilmanen. Sitten mua hämmentää tosi paljon, että kuinka vähän niin kuin yleisesti muusikot, mitkä soittaa, mitkä on niin kuin muusikoita, niin kuinka paljon ne on tutkinut niin kuin musiikkia. Siis sillä ei kaikenlaista musaa. Että se on kuitenkin kaikenlaista se musa. Ei se ole vaan niin kuin tiedät sen, että on jotain vaan tiettyä juttua. Musiikki on kaikkea. Niin, tai mä ajattelen, että se on niin kuin kaikenlaista. No, tuo on vähän hämmentävä. Tuo on aina vähän hämmentävä, kun yhtäkkiä tajuu silleen, että ai niin, että ennen oli kaikki katsottiin jostain ihme lehdistä, kaikki ne asiat, ja katsottiin jotain ihme faksinumeroita, ja faksattiin jonnekin. Ja sitten ne katalogit, mitä tuli jotain biisejä, tai levyjä, levykatalogit, kerran vuodessa, siellä oli biittimäärä, ja siis ei pelkästään tanssimusiikista, vaan niin kuin kaikista musiikista. Asiaa. Mun pitää ottaa shakeri mukaan, mutta unohdin. Pärjääks? Okei. Pärjääks? Miten? Ei, ajattelin vaan, jatketaan. Tippu katso tuohon sitä puoleen, niin mä olen joudut paukkaan. Jatketaan vielä hetki, niin... Joo. Mitäs, onko siellä Facebookilla ollut? Ei ole sekunteen mitään. Katsotaan, onko Facebookissa tullut mitään? Ei varmaan. Tänään on ollut vähän vilposampi keli, mutta kyllä ne jengi aina kattelee noita jälkeenpäin. Siis meillä on ollut noin kaiken kaikkiaan koko aika... Siis tosi kivasti niin kun porukka on jaksanut katsoa. Et kun pitkä lähetys, niin 25 minuuttia on keskimääräinen katsomaika. Okei. Ja meidän lähetysaika on tällä hetkellä tunti 18. Niin, mutta ei saa olettaa, että kaikki on tietokoneen äärellä tuijottamassa meitä. Niin ei tietenkään, mutta onko lahes vielä se härän silmä olemassa? Se ihme lampi siellä niinku, tuolla niinku... No, urheilukeskuksen takana. Enää, mutta onhan se härän silmä kuitenkin. Onko härän silmä olemassa? En ole varma. Niin kuin mä miettelin, kun Helsingissä on kulttuurisauna. Siinä tiedät sä Hakaniemessä, Merihaassa. Missä kaiken maailman japanilaiset maksaa 30 euroa siitä, että ne pääsee pulahtaa siinä likaisessa meressä. Niin sit mä miettelin, kun lahdessa on härän silmä silleen niinku... aika kiveheiton päässä, niin sitähän saa sen kansainvälisen niinku sauna-idis-jutun niinku härän silmään. Mä oon miettinyt pitkän aikaa. Sormusen Pekka sit jutteli mulle ekan kerran. Pekka Sormunen vainaa. Ja seuraavan kerran Tero Sundelin haastattelussa Petteri Ursin, joka tulee viikon päästä tai ehkä jopa huomenna tai tänä yönä. No, nyt mä kävin röökellä, niin tuli joku idiski mieleen. Mikä idis? Kerro ihmeessä. Jotain sieltä vielä mä voisin sinne katsoa taaksepäin. Okei. Voisit sä kertoa tämän etabiisin historian sun ja mun välillä esimerkiksi? Se Espanjan tappoarmeija.
Ei se riitty Espanjan tappoarmeijan millään. Se liittyy siihen, että oli sellainen bändi kuin S.O.U.L. eli Soul. Ja sitten oli sellainen biisi kuin Burning Spear. Ja sitten mä olin kuunnellut sitä kappaletta jo 90-luvun alussa. Ja sitten mä olin aina miettinyt, että hittikö tää että onpa hieno kuulainen, hyvä melodia. Toi kuulostaa just niin DJ:n biisitoivomuksen. Niin just tietenkin. Mut kumminkin, sitten mulla oli niin, sä olit vielä tossa Monsherissä soittaa vielä lövyjä. Ja mä muistan vielä, että se oli niinku mulle niin sellainen, että ei voi olla totta, että onko joku tehnyt siitä Burning Spears siitä biisistä niinku noin hyvän versio. Sitten jälkeen, se oli vielä 93 tai 94, kun se oli. Ja sitten oli vielä tanskalaisia se eta kasuaa. Niin se ollakin, joo. Mä no oli, eikö se sillä niinku, sit kun se on sellaista niinku pum pa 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 pum pum pa, se on se niinku breakbeat pohjasta niinku juttu, mikä tuli vasta 2-3 vuotta jälkeenpäin niinku Englannissa. Se mua ihmetytti, että mistä hemmetistä sä oot pystynyt saamaan joku tanskala. Taas sä puhut ihan puppua, mutta jatka vaan lausun. Eikö mun mielestä ne kaikki breakbeat-hommat tuli silleen niin kansallisesti vasta niin kuin kaikille niin kuin yhteiseksi musiikiksi. No olihan prodigykin. Ei, mutta eikö prodigy oli enemmän sellaista ekstasit naamaa ja lähdetään niin kuin sekoilemaan. Ei siinä ollut tavallaan musiikillista pointtia ollenkaan, koska mun mielestä se oli vaan pekkää energiaa sellaista pumppaamista. Syy, minkä takia mä jätin Prodigyn niin kuin melkein heti alkuun. Mun mielestä se on niin kuin, mun mielestä se ei ole samanlaista kuin joku tiedätkö maalaileva Chemical Brothers tai jotenkin tälleen näin, ja mitä ne kaikki muut. Ne oli paljon enemmän sellaisia visuaalisempia ja sellaisia niin kuin film noir tyyppisiä kuin joku ihme Prodigy, mikä on vaan just sellaista niin kuin pakkopaukutusta, niin kuin PH-kuljetusta. Mm. Spank, spank, spank. Niin, eikö se olisi niinku, tavallaan ihmeessä niinku konemusiikki. Rest in peace, niin, Keith. Ei puhuta siitä, vaan puhutaan siitä bändistä. Niin, tai siis miten mä koen sen asian. Ei mun niinku mitkään prodigy oli vähän niinku tavallaan niinku tosiasiassa niinku Sex Pistols. Tai joku semmonen niinku sellai rääväsuinen, sellai ihme äänitorvi, mikä kuitenkin kannatteli enemmän niitä muita tulijoita, antoi niille muille tulijoille enemmän mahdollisuuksia kuin itselleensä. Se oli tyhmä se jätkä, kun se koko ajan lässytti ja läpätti niin hemmetisti. Se olisi ollut hiljaa vaan, niin se olisi ollut iso juttu. Mutta sitten kaikki muut, mitkä oli hissuksia siellä taustalla, niin kömpi sen yli. Et Prodigy jäi silleen, niin kuin, jos ajatellaan tätä niin kuin dance-maailmaa, niin kyllä se jäi niin kuin aika nopeasti Chemical Brothers ja kaiken maailman muiden eri uusien tulijoiden jalkoihin heti. Chemical Brothersin viimeisin, jos se on viimeisin, niin uskokaa pois vaan mua. Niin se on. Disco-biisi. Niin tai se on. Joku sanoo Jose, mutta sitten on Jose. Aika moni biisi on maailman historiassa. Jos tarvii vaan tasakikki. Niin joo. Me jotkut ihmiset vaan niin tyhmiä, että me tarvitaan se tasakikki, että me osataan jorata. Ei se ole mikään tasakikki, ihan yhä yhtä lailla siinä niin kuin kaikessa muussa on se tasakikki. No drum and bass -porukka, sori Joni Heikkilä. Niin, mutta kun niitä on niin vähän koko maailmassa, sitä ei kohta, siis sitä, se on jo kadonnut tavallaan se ihme drama. Varmaan nyt ehkä just aikaa tulee joku iso Christian Aguilera seuraava drum and bass, joku ihme biisi, jonkun ei voi sanoa. No mitäs ne meidät ei olisi pöllinyt jo, siis jenkit. Mutta eihän tällaisia superstaroja ole. Euroopassa on helvetin monta siis sellaisia tyyppejä, jotka on deitä, mutta osaa tehdä myöskin musiikkia. Niin. Mä en kuulu niihin, mä teen vaan sitä, mitä mä teen. Niin, mutta se on sun oma juttu. Siis levyjä. Niin, se on sun oma juttu. Niin saaks mä kertoa tän, kun sä puhuit Hannu Kilkistä. Niin sehän on se pohjoismaalainen pilkkikisan voittaja. Siitäkö se on tuttu vai mistä mä muistan se? Niin kun me tehtiin sen kaatos pari viikkoa sitten toi sellainen satabiittinen toi... Saan mä kertoa tän, kun mä olin mukana. Mä kerron vaan puolet totuudesta, niin eikö se ole silleen 50-50? Okei, 50-60.
Tulee niin, vaan puoliksi turpaa. Joo, joo, mutta siis se on ihana olla tollasen tyypin kanssa studiolla niin, että mä en tiedä musiikista mitään. Ja sit kun me kävellään sinne studioista, se vaan laittaa koneet päälle, se kysyy paljon tempo. Mä sanon, laita vaikka 100. Siis päätettiin, että funkkii tehdään, no, koska toi yksi frendi, kenen biisi meidän piti tehdä, niin ei päässyt paikalle. Laita 100. Sitten ei kaikki basistit osaa tehdä hyvää viittiä edes rumpukoneella. Sori Hanski. No mut siis, no okei, se teki sen silleen, että päästään alkuun. Joo, tietenkin. Sitten se soitti aivan järkyttävän makeet beisit siihen päälle. Mä olin vaan silleen, että Ja sitten minä. Mä suurimman osan päivästä olen hermostunut. Mut sit kun mä vihdoin pääsin, me ollaan Hanskin kanssa puhuttu tästä vuosia. Et mennään, niin yksi päivä mä olin silleen, että mennäänkö nyt? Niin sit Hanski sanoi vaan, että joo, no vaikka torstaina. Niin sit me ollaan siinä Sarasbiilissä ja Hanski oli soittanut sen. Sit joo, mä sanoin muusikolle, joka osaa käyttää sen Logic Pro 9 miljardista versio, mikä mistä, no niin joo, niin. Mä sanoin, että menepä sivuun siitä. Siellä oli sellainen kosketusherkkä näppäimistö rumpukoneeseen. No niin, hyppi helvetti. Ja soitin ykköselle sisään tälleen. Siis ne niin haitsut. Tämä on jälkeenpäin mulle tarkistamatta, koska Hanski ei ole laittanut, mutta kyllä me kuunneltiin sen verran mun kertaa. Mä sanoin Hanskille vaan, että älä koske mihinkään. Hyvä. Mm. Hei, nyt pitää pitää break. Mun pitää käydä kuusella. Noniin. Tulee Kristo kuulusteltavaksi. Mitä jääpä? Saanko mä imitoida sua? No ei mennä siihen. Onko se hii? No vittu. Ajattelin vaan, että jos sä joskus tuut kipeeksi, niin mä voin imitoida sua, jos voi vetää katsotaan samanlaisen huivin päähän ja sitten lasit päähän ja lainaa jotain muuta, niin kyllä vois mennä täydestä. Mä oon harjoitellut vähän. Anna joku näyte. No voi olla, että annan tai sitten. Ai niin kuin niin. Niin. Niin siis, joo. Niin. Just, no just näin. Se on aina niitä hetkiä, kun mä joudun kauhuihin, niin mä joudun laittaa samalla kuin noin. Ja sit toisekseen, niin oltiin poikien kanssa, tai voi olla, että ei oltu. Niin, mutta sitten. Niin. Niin sitten, niin. Ei tehtykään mitään. Ei tehtykään. Joo. Se on totta. Siis onko sulla tällainen kuvamus? Niin ei, kun mä ajattelin, että me voitaisiin tehdä joku imitaatio-ohjelma tänne jopa. Mutta ei me voida vaan imitoida toisiamme. Mutta eikö meillä ole muutama siis kaveri? Musta olisi ihana imitoida sua, mutta niinku tämän sun kanavan... Sun harjoitella. Tämän kanavan suosio laskisi niinku ihan tosi hurjasti. Se on totta. No hei, DJ:llä kun on back-to-back juttuja, niin voisiko olla sellainen niinku DJ-imitaatio, että soittaisi niinku toisen keikon? Semmoinen voisi mä olla pystyisin tekemään parille deille. Niin, ja vetää se niin kuin silleen, että typistää tunnin keikan vaikka 15. Joo, minuuttia. Siis mä just... Se voisi olla hauska itse. Niin, siis silleen tavallaan. Mm. Siis jos olisi sellaisia klassikkokeikkoja, niin joo, kyllä mä aika muutamankin. Mutta mä en vaan niin katso sunkaan pysty tekemään sitä, kun mulla ei ole sitä koko jompua. Niin, totta. Mm. Tai Kaija Koota hirveästi. On sulla kaijakoita. Mistä sä sen tiiät? Kaikki mä just rupesin miettimään. No hei, mä oon asunut sun vaatekaapissa. Ihan oikeesti olet. Ihan totta. No ei se asunut siellä, kun se käy vaan. No me yritettiin tos sieltä imitaatioon. Okei. Mutta yritti imitoida mua, niin se vaan näytteli, miten mä act. Okei. Mitäs, onks sun jotain mielessä vielä? On. On, okei.
eikö se koskaan tiedäkö tämän jutun, että niin kuin toi se isoisä meni lapsen lapsen kanssa tuonne kinkakauppaan? En mä tuolla se ikinä kuulu. Etkö? Ei, mä tämän, joku monainen läppä. Joku muu on kuullut tämän. Hei, mono sieltä pöllitti just mun tyttöistä on lompakko, ettei palata siihen enää. Okei. Mut siis joo, se, ne meni silleen, että kun ne meni pieni natiainen ja sitten vanhus meni sinne kenkäkauppaan ja sen sanoi, että myyjä tuli, että päivää, miten voi, miten se meni? Oli, miten voi auttaa? Niin. Anteeksi, mitä on mielessä? Okei. Sori, mä en ole kertonut tätä vuosia, niin toi lähti tuo alku vähän. Mitä teillä mielessä? Niin tämä vanhempi herrasmies sanoi, että no, pillohan se on aina mielessä, mutta kun pitäisi pojalle kengät saada. Okei. Nyt olisi se voinut olla monosellakin, mistäs minä tiedän. Niin noista hei. Osaatko sä nyt tuolla, kun sä oot kerran kunnossa, niin... tää on tärkeä neuvo rumpalilta pojalle, että minkä takia mä en koskaan ruvennut soittaa rumpua. Mä pelkäsin niistä lähti, kun meillä oli silloin ihan skidinen, mulla oli niinku noin ämpärit ja sitten kaikilla oli ne. Kaikilla oli, jokaisella tyypillä niin, oli. Mutta sitten niistä oikeista, kun muista lähti niin hirveän mekkalle, niin mä rupesin pelkää niitä. Mutta mä oon edelleenkin tällainen hyvä sormi. Joo, niitä muitakin hyviä sormiseppiä. Että ei se ole mitenkään, niinku, en mä ikinä lukenut sitä pois, että jos joku osaa ohjelmoida älyttömän hyvin, tai soittaa reaaliajassa, pelaa rumpukoneella sormilla hyvin, niin kyllä se on ihan sille samaa kauraa kuin ihan normaalitkin veivaajat. Tämä tulee vähän niin kuin asian vierestä. On sulla kysymys studioon. Okei. Okay. Kysymys studioon. Haluatko lukea itse? Eikö kysy? Joo. Tuun vähän lähemmäs, niin kuuluu ehkä äänikin. Eli mistä olet opetellut rumpuvyörytykset, jotka ovat kuultavissa muun muassa tehareiden pillitä-biisin alussa, ja Raitsikka oot biisin rumpusooloissa. Arvostaa tämä kaveri Anssi ihan mielettömästi niitä. Ne on itse asiassa, ne on mennyt silleen, että pillitä oli sellainen, mä kuuntelin jossain vaiheessa ihan kauhean paljon sellaista amerikkalaista rumpaa kuin Dennis Chambers, mikä soitti Funkadelicissä. Ja sellaista tiukka biitti, mutta sitten saat samaan aikaan, jos alat irrottamaan sitä hommaa, niin sitten se onkin sitten jo eri maailma. Ja sitten ne on sellaisia niinku... Siis ne on tosi, niissä on hirveän paljon sit sellaista niinku rummun soittoa perustuvaa rudimentaalista osaamista. Sellaista niinku vuosien niinku, tiedätkö, perustekniikan hiomista. Ja sitten se, joku tuottaja sanoi, että keksit tähän jotakin sellaista, mitä kukaan ei ole keksinyt. Ja en mä nyt tarkoita silleen mitenkään niinku spektaakkelimaisesti, mutta siellä on sellaisia juttuja, että ne on niin kuin aika paljon jostain Sticking Control-nimisestä kirjasta, mikä on sellainen 150 vuotta vanha sellainen rumpuopus, mitä mä oon niin kuin Muukkosen Antinkaa niin kuin, ja sitten toi mikä se haikara, toi se Lattosen Vesa, niin kuin joku 40 vuotta sitten, niin kuin sellaisia hyvin kontrolloituja liikesarjoja, mitkä sitten niinku mahdollistaa, että mitä enemmän sulla on sitä kontrollia niin, ja isoa liikettä, just niinku, tai siis sen ison liikkeen opettaa, niinku, mä koin ensimmäisen kerran, niinku, että Salmisen Vekansalla lahtialaisen rumpanin seurassa, ja sitten kun se soitti tosi isoilla liikkeillä, ja sitten myöhemmin sitten just niinku mun rumpukollegoista, niin Haapalaisen Marko, mikä oli Liipolasta,
niin se omaksu välittömästi kaikki ne asiat ja ne tuntui sille olevan heti luontevia. Jonka mä oon tehnyt musiikkia. Niin, sille on tehnyt paljon Hapsunkaan ja kaikki muutkin on myös lahtelaiset muusikot. On soittanut hyvin paljon Marko Hapsu Haapalaisen kanssa, että se on järjettömän musikaalinen, umpimusikaalinen, sanoisin minä. Mutta toi yleishomma, että se on vaan pekkään marssirummutuksen soittamista, mitkä on vaan siirretty yksinkertaisesti vaan rumpusetille. Ja sitten se on ollut myös sellainen ajanjakso, kun tehosekattimen pillitään äänitty sille, että et ei sitten ole kuin vuosi siitä, kun mä oon muuttanut Englannista Suomeen. Että mä kuitenkin hikoilin siellä niin kuin niissä rumpukopeissa. Niin sitten tavallaan mä niin kuin tajusin, että tuohon voi laittaa tuollaisia tiettyjä juttuja. Mutta ne on lähinnä sellaista rumpaleita kotoisin kuin Dennis Chambers, mikä soitti John Scofield-triossa. Sellaista niin kuin vähän sellaista niin kuin fuusiopohjaisia asioita. Sillä, oliko se Antti vai Anssi? Tämä oli, kuva kysyi äsken. No anyway, joo. Niin, ne oli hyvin sellaisia niin kuin fuusiopohjaisia juttuja. Siis sellaista niin kuin fuusiojatstyy. Anssi. Anssille vaan, että kuuntelee vaan Dennis Chambersia niin kuin John McLaughlin trion kanssa, niin sieltä niin kuin löytyy hyvin paljon tehosekotinta. Tai siis silleen, että mä oon jotenkin laittanut ne sinne. Eikä sitten kun meillä oli vielä sen bändin kanssa niin kiva meininki. Meillä oli niin kiva meininki sen bändin kanssa, että ei kukaan ollut silleen niin kuin sanomassa, että älä tee tolleen. Tai että mieluummin tehtiin, mitä vaan tehtiin. Luottamusta. Niin, ja sitten silleen, että ei ollut mitään sellaista niinku yleistä, sellaista niinku joku ihme nihkeilijää siinä vieressä. Et tehtiin musaa, okei, nyt tuli tällainen biisi, laitetaan se sivuun. Mitäs seuraavaksi tulee tällainen, no laitetaan, tehdään tämä. Ja ei se ollut mikään ihme teollinen linja, että meillä oli kuitenkin tunne mukana siinä ja halu toimia ja rakastaa musiikkia. Harvemmin niinku niin kuin kenellekään tulee sellaista chanssia Suomessa. Että jos ajattelee tuollain, niin kuin, miten ajattelee, kun tehdään happoradioita ja popedoita ja kaikkea tuollaisia, niin mulle kuitenkin annettiin aika suuret niin kuin vapaat mahdollisuudet niin kuin käyttää sitä, niin kuin, kun mä oon ajatellut rummuttamisesta, että mitä paremmin sä osaat sen oman henkilökohtaisen instrumentin ja kaikki sen salat, niin sun on helpompi olla kaikkien kanssaihmisten kanssa, ketkä soittaa musiikkia niin kuin tekemisissä. Mitä on maha isolta tässä. Niin, siis, mua kritisoitiin paljon siitä teknillisestä osaamisesta 90-luvulla. Niin, oikeesti? Niin, joo, tosi paljon. Tätä mä en tiennyt. Niin, hyvin paljon, että älä soita niin paljon fillejä, älä tee sellaisia juttuja, älä bildaa juttuja, älä rakentele niitä biisejä. Soitat vaan sitä suoraa komppia, mitä me sanotaan, niin kaikki on niin kuin hyvin. Mitä mun sanottiin silloin soititte? No silloinhan meillä oli jotenkin näiden Mahkosta ja kumppaneiden kanssa ja Nastolan puukoulu kaikki viritelmiä. Mutta me haluttiin just sellaisia niin kuin varhaisaikuisia, mitkä ei oikein käsittänytkään mistään oikein asiasta silleen, että et, joo, nyt me mennään Hollywoodiin ja amerikkalaiset löytää nämä meidän biisit ja me ei edes ajateltu mitään ihmeen jotain suomi-juttuja. Ja sen takia mulle jäi siitä, niin kuin, siitä maailmasta ja siitä tavasta työskennellä. Kun ajattelee niin kuin kuinka hyviä soittajia tässä kaupungissa aina on ollut. Mm. Ja kaikki, ketkä on tekemissä musiikin kanssa, on niin hemmetin paljon parempia. Jotenkin, tai siis jotenkin kaikki tuntuu niin leimiltä jostakin muualta. Kaikki on, tai siis silleen niin kuin, onko toi totta? Ehkä se voi olla mun kuin tällä joku tyhmä, joku 50 vuotta täyttävä jätkän, niin kuin joku oma semmoinen, tiedätkö, tyhmä käsite. Mutta kyllä mä silleen niin kuin katselen niin kuin tuolla niin kuin muissa mestoissa, kun mennään, niin jotenkin ihmiset ei niinku uskalla silleen niinku, ja sitten kun täällä on niin paljon tilaa, niin sitä uskallusta löytyy ja rohkeutta ja kannustusta. Niin ehkä siinä on toikin juttu niinku, että kun ei oikein tapahdu mitään ja sitten sekin mikä tapahtuu, niin tullaan saman tien sanoa, että hyvä meenikin, että tälleen tapahtuu. Koska sitten taas sellaiset paikat, kun jossain Helsingissä, kun ei tapahdu mitään, niin sitten ihmiset ei sano mitään niin kuin siitä asiasta, kun ei tapahdu mitään. Okei, jengit on jossain ihme kesäsaarilla joogailemassa ja ihme, niin kuin tiedät sä, subbaamassa siellä ja kuuntelemassa jotain ihme lonnajatseja niin kuin koko ajan. Kaikki on niin jatseja jotain tällaista, että kaikki on niin, kuin niin ytimessä. Mutta sitten kuitenkin ei se silleen, niin kuin, ihmiset kuitenkin istuu baarissa niin kuin jos silleen, jos ajatellaan tällä niin kuin, tai miten mä ajattelen sen. Mä ajattelen, että ihminen istuu siinä lähipaarissa, niin kuin jossain Irvinin kappaleessa, joku lähiöpaari, ja
sitten sä kuuntelet niitä Jukeboxista tai mistä ihme Spotifysta sen musa tulee, niin siinähän se niinku, et sä siinä kelaile mitään lonna jatseet silleen niinku, tai se on se paikka, mihin sä haluat vähiten mennä. Niin. Mun olisi pakko huomauttaa tässä välissä, että sä oot mun haastattelussa. Niin, mutta... Se on puoli tuntia puhunut Petteri. Se on tuottaja. Sopii sulle, että vaihdetaan paikkoja, niin mä menen tuottajapaikalle, niin sit sä puhut mulle. No, mutta sä itse kysyt, että tuu mestoon. Kun tää microphone is here... Michael Monroe microphone, rock and roll! No en tiedä, kuinka Michael Roll toi olisi. Mutta mutta tämä on tätä aivoriiheä, tiedät sinä, niin, että antaa mennä eteenpäin vaan niin paljon kuin lähtee. Että... Kyllä, ja sitten ihanaa oli olla hiljaa kerrankin vähän niin, aikaa. Mutta hei, mun mielestä voitaisiin tähän pikkuhiljaa frappaa nyt tavallaan. Missä sä näkisit niinku, tätä Lahden tulevaisuutta, semmoisia asioita on hyvä aina lopettaa? Jos mä voin kertoa asiakkaille, niin mikä oli kysymys? Kerro vaan. Tulevaisuus. Tämä elinkaari, Lahden elinkaari, miten sä oot nähnyt? Ei me tähän vielä lopeteta. Mutta mä ymmärrän. Mutta niin kuin vastaa vaan tähän. Niin miten sä näet... Miten niin puhuit sä jostain maailmanlopusta? Ei tämä mikään maailmanloppu. Niin, miten jatkuu tästä niin kuin toi hilluminen? Tuo lajärjetön käyttäytyminen, että musiikkia pitää soittaa. Mun mielestä musiikkia pitää soittaa ja se hilluminen pitää jatkua koko ajan loppuun asti niin paljon kuin lähtee jokaiselta osanottajat, ketkä siihen on lähtenyt mukaan. Niin, mä oon ihan samaa mieltä. Mä uskon tohon asiaan. Ja Lahdessa mä uskon sellaiseen asiaan, että täällä on niin paljon sellaisia alueellisia tilanteita, mitä ei vielä, niin kuin, täällä on kaiken maailman ihme jotain nuorisosäätiöitä, että sä jotain ihme gründerispedeilyä, mitkä niin kuin, heikentää Lahden imagoa muiden kaupunkien seassa, että sä voit tulla niin kuin, tekemään tänne talousrikoksia niin paljon kuin se on huvittaa ja kukaan niin kuin, jää mitenkään nalkkiin niistä. Et Lahti on mun mielestä jäänyt siinä, niin kuin, ennen tää oli sellainen väkivaltainen paikka, sitten tää oli sellainen musiikillinen paikka, mistä tuli sellainen ja tulee edelleenkin. Mä en epäile hetkeäkään. Business City on ollut. Oikeasti, niin kuin, ei Tsiikki ole tullut Stadista, se on tullut Lahdesta. Se kannattaa, niin, eikö, se on Lahdesta eikä Lahesta. Mm. Ja myös sellainenkin, ja sitten niin, et sille, että et, eikä tämä mikään ihme Tsiikki-potkuri. Mutta sille, että kuitenkin, täältä on tullut paljon sellaisia bändejä ja yksittäisiä artisteja, ja mä uskon, että niitä tulee edelleenkin tulevaisuus ihan yhtä paljon kuin ennenkin. Ne tulee yllättää niin kuin kaikki muut suomalaiset niin kuin ihmiset ihan yhtä lailla kuin ennenkin. Et niin kuin, mä oon ehkä dissannut jossain vaiheessa 2000-luvun alussa jossain niin kuin, jotain lahtelaista kunnallispolitiikkaa. Mutta se voi olla niin kuin sellaista niin kuin, niiden ihme pikku kokoomuslaisten, tiedätkö, kravaatti niinku pönkittely toistensa kanssa. Lahti on vanha teollisuuskaupunki. No, tavallaan. Mut sille, että Isku ja Askun toimitusjohtajat pyörittelee. Niin mut sille, että mä näen edelleenkin kaikki ne uudet tyypit. Itse asiassa kun mä oon just Facebookissa katsellut, kun en mä oon paljon tää käynyt viime aikoina, niin mä oon katsellut just sanoin tuossa maanantaina kotiin siellä Vanajanveden kesäretkellä, sanoin sille, että katselee nykyään Facebookissa jotain hanhenpoikia, mitä niitä kaiken maailman postauksia, missä on jotain akustisia bändejä, missä on uusia soittajia. Ja sitä onneksi ihmiset laittaa niistä videokuvaa. Että jengit osaa soittaa edelleenkin, ei siinä mitään hätää, ei osaa niin kuin lauleskella. Että sit vaan niin kuin eteenpäin vaan. Että ei silleen... Mä tutustuin Hannu Kilkkiin silleen, että kun mä olin tuolla... Olisiko ollut... 77, kun mä olin pojuna tuolla jäämeressä keikalla, niin mä luulin, että se nimi, kun se uiskenteli sieltä vastaan, niin mä luulin, että se nimi on Hannu Pilkki. Niin, on hyvä Pilkki. Mutta en tarttunut koukkuun, mutta nyt tartuin. Joo, jatka vaan. Mutta siis silleen, mutta tää niinku pitäisi nää niinku asiat laittaa sellaiseen niinku kaupunkilaiseen tasoon. Että kaikki nämä ihme karisteet ja launeen niinku kilometrisalit,
mitä missä myydään itse asiassa oranssinväristä lihaa ja kalaa ja kaikki on niinku valmista ja kaikki vaatteet on sellaisia, että ne sulaa sun päälle, kun sä ostat ne sieltä. Täällä ei niinku kivijalkakauppoja tuossa kaupungissa missään. Sä menet joka paikkaan, sä näet aina vaan vuokrataan tai myydään tai niinku se, tai niinku se mun lahti, kun mä puhun just niitä, mitä mekin ollaan kakarana kesät. Oli vielä niinku no divareitakin, niin, tiedät se röökikauppoja. Niin, ja sit kaikki, täällä kaikki, ei niinku siis... Täällä periaatteessa niinku... Muutama nitistelijä on jäljellä. Ja hei, sit sori, ihan Helsingissä on ihan sama. Mä olin ympäri Suomeen sama. Mä olin puolella... Murroskautta. Joo. Ehkä ei mitään murroskautta, vaan niinku todellista sellaista niinku uutta tulemista. Et ei se ole mikään murroskauppa, koska et sä pysty samaankaan pitämään mitään nettiliikettä. Kenen uutta tulemista? Niin, ja sitten se, että jos vähennetään autoilua, niin sitten samaan aikaan pitäisi saada niinku yhtäkkiä... Ihmiset niihin pelipaikoon. Ei se vaan tapahdu. Ja sitten jos ajattelee niin joku ihme sähköpolkupyörä. Okei, jos sulla on se sähköpolkupyörä menee rikki, niin ei sitä käydä korjata, vaan se heitetään roskikseen. No kyllä tuolla autotallin hinnalla olisi voitu järjestää lahtelaisille, joka on ihan sama, mihinkä niin, mutta toriparkki on ylämäkeen. Oletko koskaan käynyt Lahdessa? Se on ihan sama, mihinkä sä meet, niin se on ylämäkeen joka kerta. Niin Lahti on sellainen, mihinkä EU pitäisi rahoittaa vittu meille kaikki sähkökulkuvälineet. Niin. Käydään lenkillä sit vittu ihan itekseen. Eikö me aikoinaan jo muotoliistuisissa ajateltiin tyyppien kanssa, että pitäisi saada joka miestaan niinku liukuportaat. Joo, siis mä oon kehittänyt. Se ei oo pelkästään tirran rappusi. Joskus voisi olla alamäkeäkin, niin sellainen teennäinen ylämäki. Juoksumatto. Oot sä keskeyttänyt tuottaja tän lähetyksen? On. En vielä. No niin, tuu sitten keskustelemaan tänne, koska kukaan ei välttämättä kuule, mitä sä huudat sieltä. Kyllä se kuuluu. Ei mitään hätää, mutta... Mistä vitusta sä sen tiedät? Mä oon aina asettanut noin sä. Mutta Mä jo peukkun kyyttä puristeen. Jotenkin tuossa niinku kilometrin säteellä, kun vetää harpilla niinku Lahden torin ympärissä sen niinku ympyrä, ihan kauheasti kaikkea sellaisia paikkoja, mitkä on niin kävelymatkan päässä juna-asemalta ja sitten sieltä matkakeskuksesta. Mä ihmettelen vaan niin kaikki härän silmiä ja kaikkia maailmaa, tiedätkö, mytäjäisiä ja kaikki tällaisia paikkoja. Eikö ne ole niin oikeasti nuo kokoomuksen rahatyypit, mitkä niin käyttää häikäilemättömästi hyväkseen kaikkea muita ihmisiä? Eikö ne ole tajunnut niin härän silmän niin rahastusmahdollisuuden ja niin kaikki tällaiset niin mytäjäisten rahastusmahdollisuuden turisteilta? Politiikkaradiosta päivää. Niin, mä oon ihmetellyt, että luulisin niiden tajuvan, niin kuin, että eihän nyt kauan voi niin noita kerrostaloja vaan rakennella tänne näin. Kyllä ne vaan voi. Ei, mutta kyllähän jossain vaiheessa tilakin loppuu. Niillä on niin paljon rahaa, että ne voi. Joo, mutta ne voisi saada vielä enemmän fyrkkaa vielä sillä, että ne vähän virkistä sitten kaupunkikuvaa. Siis lahtelaiset on semmosia, että ne pystyis ehkä, jos ne oikein kiivastuu, niin laskee jostain yhden jäniksen, jostain häkistä vähäksi aikaa loikkii pihalla. Siinä on meidän parrikaadikin. Eikö, en mä puhu mistään parrikaadista. Siis paitsi toi pätee kaikkiin suomalaisille. No, eikö, en mun mielestä päde, mutta mä tarkoitan vaan sitä, että täällä on kuitenkin jengi niin rahaa tehdä kaiken maailman Sibelius-taloja ja puhistella Vesijärvi kondikseen ja kaikkea tälleen näin. Tää on ollut niin iso teollisuuskaupunki, että ne, ketkä kerkes tekee silloin manit, niin niiden suvuilla edelleen on ne manit. Kyllähän ne rahat myös sulaa niilläkin, ettei ne vaan ne rahat siellä vaan pysy. Ei se ole mikään ihme sellainen. No jos oli järkeviä, niin ne sijoitteet, niin pystyy järjestämään vittu tonne saatanan kokoisia tehtaat, niin kuin kai ne nyt vittu osaa järjestää raha-asioita. Ei välttämättä, ei kaikki ihmiset ymmärrä raha-asioita. Siis tsiikki ja... Vittu. Ei nyt pitää tsiikkiläppää niinku noista. Ei kun tekis vielä sanoa pari muuta nimeä, ketkä saa tehdä ilmoisiksi ja mitä niitä huvittaa. Niin se vaan, tiedätkö, oot sä koskaan ollut kateellinen silleen, että sä olisit halunnut toteuttaa jotain, mitä saat omaa päässä. Mut et voi, mut kaveri sun vieressä. Tekee joka... se sama.
Niin siis silleen, että niin tapahtuu... äiti ja sitten soittaa silleen, niin, että tähän... äiti tuo maitoa. Mutta tähän tapahtuu musiikissa ihan jatkuvasti. Kaikkihan tekee koko ajan uutta asiaa, niin sen minkä sä oot tehnyt, sä huomaat, että toi keksi tehdä uudestaan toi juttu. No ystävänä sä tänään soitit mulle tota, hyvän niin. Biisin. Hei! Tuossa haastattelun alkuvaiheessa, siis silloin internetissä, niin mä kysyin sulta mielipiteesi tästä kappaleesta. Mä tein saman kysymyksen Tapani Ripatille, mutta mä unohin kysyä, että mitä mieltä hän oli, niin voisitko se kertoa sen? Ja sitten tonne, jos voidaanko me itse kirjoittaa sinne chattiin? Ai nyt? Ei. No ei, mutta se on... Chen, eli Zeta niinku Chen. Ja sitten, no nämä muut kirjaimet, te muistatte ulkoa kuulijat. Chen ja Steal My Sunshine ja sitten version Idiot. Ja sitten jos joku vielä kuuntelee, niin kuunnelkaa tämä joku päivä. Ja sitten nyt mä haluan Terolta sen vastauksen, koska sä kerroit... mitä sun ei olisi pitänyt kertoa ennen ohjelmaa, mutta sä kerroit jotain, niin kerro nyt kuulijoille, kun sä pääsee vertailemaan. Mä diikkasin sitä, se oli sinne, että se oli kaukana siitä alkuperäisestä hommasta ja sitten oli tullut sellainen Film Noir-tyyppinen, sellainen vähän kuvaelman tyyppinen kappale, missä oli sellaisella delay-efektillä niin kuin nidottu sitä niin kuin muuttumista aina seuraavaan osioon menemisessä. Ja sellaista minimalistista ja se oli hyvin sellainen, niin kuin, mun mielestä se oli hyvä biisi. Mikä ei se ole mikään megahitti. Ei todellakaan, ei tarvikaan olla. Mutta sähän et kommentoinut rumpalina tähän kappaleeseen ollenkaan. Ei, mutta se toimii, se riittää mulle. Mä en ikinä halua kommentoidakaan noita rumpuraitoja silleen, koska jokainen soittaa sen... Toi oli kyllä kieltämättä eka kertaa mä kutsun rumpalia rumpaleenaksi. Niin, mutta eikö se ole niin, on vaan niin pitkä että jos joku ihminen että soittaa joku Abban Gimme Gimme Gimme, tiedät sä jossain studiossa. Ihana biisi. Joo, mahtava biisi, ihan oikeasti ihan maailmanluokan parhaimpia. Siellä on niinku Rutgerin upea passoraita ja sitten niinku mä muistan enää nyt sen Abba, Madonna pöllisen. Joo, just näin. Niin, tällaisia... Se ei ollut niin hyvä, mutta kun mä tykkäsin siis tuosta ABBA-versiosta, niin sitten mä tykkäsin ehkä vähän aikaa, 300 niin kuin viikkoa. Niin, mutta se onkin se ABBA ollutkin tavallaan, mistä me ollaan niin kuin, alettu keskustella pentuuna, niin kuin, että et ollut ne biisit. Niin kuin, että... En yhtään muistele. Kyllä me sitten ABBAsta aina ollaan niin kuin juteltu. Että... Meidän suhe alkoi siitä, että se rupesi aina kertoa, että ketä kaikkia sä pystyt vetämään turkkua, jos sä haluat. Sen takia mä niin kuin yritin Petterille sanoa, että eihän huono mikään säätiedotuksia tätä ohjelmaa lopettaa. Niin, mutta sä hoidit... Meillä on vielä pari juttua. Sä hoidit itse niin... Sä hoidit vielä itse saanut niin hyvää kusea oikeasti, että sut piti pelastaa niin monesta tilanteesta. Kuten esimerkiksi. Mä en viitti käydä kertoa niitä tässä ihan mikrofonin ääressä. No niin, siitä tullaan radiolähetykseen, mutta sitten ei ollutkaan dokumentissa. Joo, kiitos sitten, jos näin on käynyt. Mä oon sitten ollut ihmeellinen tyyppi silloin nuorena. Mä kuitenkin... Mä en nyt, jos me kerran aikarajoituksella ollaan, niin viitti ruveta kertoa, kuinka hyvä tyyppi mä oon. Sä oot aina silleen hyvä tyyppi, sitten ei pääse ikinä mihinkään. Kiitos sulle tosi paljon. Ehkä mä kerään vaan sellaisia tyyppejä, ketkä tykkää mun jutuista. Eikö? Sulla on paljon kavereita ja niitä on vielä elossa samaa ikästä jengiä, samaa aikajaksoa, samaa niinku metaforaa. Tämä on sen tärkeä juttu. Voitko sä suositella mulle seuraavaa haastateltavaa? Jos mä ottaisin tänne jonkun haastattavaksi seuraavaksi, mä ottaisin sen... Esso-äänen, mikä asuu siellä Hennalassa. Ei, kun se pitäisi olla sellainen, kenen mä saan fiiliksi. Tai kato, siis niin kuin jotain. Vai siis missä asuu? Se mikä Shellistä, mikä puhuisi tämän, mikä oli kaikissa siis mainoksissa, se on Lahtela äijä. Joo, siis siihen mun pitäisi taas keskittyä, mutta voidaan me edetä tälleen kisän mittaan vähän helpommalla. Mutta niin kuin sellainen...
Musta olisi esimerkiksi, onko Visa Kuha ollut edes haastattelussa koskaan? Hapsu on ihan turha, koska se pitää niinku huumata itse. Marko Haavisto. Eikö se ollut jo? Ismo Haavisto. Niin, ottakaa Marko Haavisto. Koska... Mä en perkele koko sukua pysytä. Oikeasti, Marko Haavisto, se on kuitenkin... Meillä oli maa, jossa... No, mutta jossa, mitäs yhteistä mulla on ollut sen kanssa? On, silloin se yhteys, että kyllähän se on käynyt siellä Harjakadun nuorisotalolla ja sitten milloin missäkin ja pyörinyt vähän aikaa kartsalla ja... Suostuuko se edes juttelemaan? Varmaan suostuu. Edelleen. Joo, mutta siis silleen, en mä tiedä. Mä sanoin silleen, että sä juttelit Ismon kanssakin, niin voiko sä tuon toisenkin tyypin kanssa? Niin ja hei sit kuulijat, mun on pakko ilmoittaa tää asia. Lokakuun 8. päivä. Se on tiistai. Mä täytän 50 vuotta. Lovisa katu 8, tervetuloa. T. Sundelin syntymäpäivät siellä. Niin kun... Oi. Niin, ne on Lahdessa ja Torvessa. Okei, mä laitetaan ja linkkiä tonne. Joo, ei maksa mitään sisään. Kaikki on tervetulleita. Kello 21 reikä eteenpäin. Ja mä en saa soittaa mitään niitä. Mä tuon ite muusat. Tai katsotaan, miten asiat menee. Sä oot voittais shake. Ei, mä katsotaan, mitä tapahtuu. Mutta me ei vielä tiedetä tätä asiaa. Paska mainos myöskin kuuntelijoille. Toi, sitä vielä säädetään sitä asiaa. Jos voimme auttaa, niin autamme. Mm. Joo, sinne vaan paikalle, vaan kaikki sankoon joukoon, niin kun, että sieltä tulee hyvää musiikkia soitettua ja sitten siellä on sellaista jengiä, niin kun, mitkä on ollut niin kun, mun, niin kun, ei ehkä tuota kovisteluajan niin kun, aikaista toimintaa, mutta vähän sen jälkeen tiedät silleen, niin kun, että ollaan osattu vähän soittaa ja vähän kunnolla vähän enemmänkin ja kaikkea tälleen, niin esiinnytään siellä, soitetaan vähän kaikenlaista musiikkia, mistä ei ehkä vähän tiedetäkään vielä, mitä tapahtuu, mutta ensi viikolla alkaa treenit niitä synttäreitä varten. Kaikki saa turpaa illalla. Eikö sä saat vaan? Sä saat vaan turpaa. Tämä on se, mitä me ollaan koko elämämme suunnitelma. Kiitos. Ei mitään. Eikö kiitos paras, tosi paljon eikö, sulle. Eikö parasta lahtelaisille ja Lahdelle parhautta aina. Ja kaikkea hyvää sulle, Tero. Kiitos, voi että pääsit käymään. Sä oot melkein sellainen venäläinen babuska mummo.